Se, missä mun mielestä markkinoijat menee pieleen, tai mitä onko se markkinoijat, niin se on ehkä me yrittäjät. Mm. Tämä on nyt semmoinen, niin kuin, tunnistan välittömästi semmoisen pienen kivun tuossa sydämessä, että varmaan tehdään nytkin itse tätä pieleen, mutta meillä on riittävän pitkäjänteisiä. Tervetuloa uusimpaan Norders-podcastiin. Mä olen Kyllesi Joonas, Nordersin yksi perustajista ja hieno toimarihattu päässä. Ja tänään mulla on vieras, jota olen salaa seurannut vuosien ajan hänen eri vaiheidensa kautta. Sepän Mikko, tervetuloa. Morjens. Kiitos kutsusta, mahtavaa päästä messiin. Olisi niin kuin salaa stalkannut? Voiko sanoa, että stalkkaamista? Se on ollut yritystoimintaasi liittyvää seuraamista. Mä en tiedä, ehkä sellainen stalkkaus ei... Pitää sisällään erinäköisen niin kuin vivahteen. Kyllä. Että se oli yritystalkkausta. Yritystalkkausta. Et se alkoi siitä, kun mä menin hienoon Fortune 500-yritykseen Key Account Manageriksi, mun eka oikea toimistoduuni, ja tehtävä oli soittaa 100 kertaa päivässä suomalaisia IT-jälleen myi läpi, ja sitten siihen aikaan mä googletin, että tähän on varmaan oltava joku toinen tapa tehdä tätä, ja digimarkkinointi oli silloin, puhutaan niin kuin 2012, niin se rupesi olemaan silloin aika cool juttu, ja Snoopy oli sitten silloin semmoinen, että ei tiedä, että täällä on niin kuin tällaisia juttuja olemassa, että mitä helvettiä, se on sulle erittäin tuttu firma, olet käynyt siellä toimarihommia vähän vetämässä, ja mä olin itse sitten siinä sellainen 10 vuotta B2B, erilaisissa titteleissä, mutta B2B-myynnin parissa. Välillä oli markkinointijohtaja, välillä myynninjohtaja ja sieltä Fortune 500 pieneen startuppiin ja perheyritykseen ja kaikkea siltä väliltä IT-tä ja henkilöstöpalveluun. Mutta mulla oli pitkän aikaa oma mainostoimisto perustamisella, varmaan jääkiekkoilija tai mainostoimistomies, ja no kiekkoilija minusta ei tullut, niin mä lähdin sitten tätä toista sitten tavoittelemaan, ja 5 vuotta sitten me laitettiin kuin Nordersin eka versio pystyyn, ja sitten taas sama jätkä, niin Advanced B2B oli mun mielestä niin kuin siistein juttu, mitä niin kuin B2B-markkinointitoimistossa oltiin kyllä niin kuin ikinä tehty, ja siitä mä luulen, että mulla on niin kuin itsekkäästi ehkä niitä eniten kysymyksiä tänään. Mutta sitten toisena, Norders sitten rupesi sen verran tässä ottaa tulta siipiensä alle, että ei kerennyt ihan enää edes niinku stalkkaa koko ajan niin aktiivisesti. Mutta nyt sitten me Nordersin palvellaan nimenomaan B2B-alkuvaiheen yrityksiä paljon. Ja semmoinen kristallipallo, joka mulla nyt vahvasti on tuohon B2B. No me niinku vielä ylempänä kattotason megatrendinä on B2B:n kuluttajamaistuminen, on niin kuin, mihin mä uskon vahvasti, ja ei ole omia keloja luonnollisesti, mutta asia, joka siellä tapahtuu ja fiksuu jää, niin puhuu siitä. Ja osana sitä, että kaupallistumista on myös kompleksimpien B2B-ostoprosessien digitalisoituminen. Ja sama jätkä, hetku. Mutta siis saman teeman ympärillä ollaan. Siis, niin. Ja tämä on mun mielestä, se on vaatiasti kun sanoit toi B2B-kuluttajista, niin eihän se ole enää, ei se ole mikään mielipide juttu. Se on vaan tosiasia, joka tapahtuu, se on vääjäämätön kehitys, joka on tapahtunut kuluttajapuolella, siis kaikki, että miten monimutkaisemmatkin asiat myydään verkon yli. Nyt se tapahtuu tässä ympäristössä, ja se näyttää vähän erinäköiseltä. Mun mielestä siinä on omat semmoiset jännät vivahteet, ja varmaan sen takia me ollaan nyt sitten tämänkin tiimoilta tässä. Kyllä. Mutta jos kaikki ei olisi tolkannut sua ihan yhtä paljon kuin mä olen, niin otetaanko pieni storyline vielä? Kuka on Mikko Seppä? Kuinka paljon meillä oli aikaa? Meillä on ihan hyvin, mutta joo. Pitkä vai lyhyt versio? Kultainen keskitie. Ja siis saat valita, että jos sä koet, että siellä yläasteelta on jotain mainitsemisen arvosta. Joo, on sieltä. Koska siis mun tarina ei pysty ymmärtämään, jos ei saa sitä kontekstia siitä, että minkälainen semmoinen ehkä vimmattu palo on ollut tällä tiettyyn kehittämiseen ja sitten yrittämiseen. Ne on kaksi sellaista ihan keskeistä juttua. Mä aloitan sen sieltä yläasteelta, että siinä kohtaa kun muut lähti
tiedätkö, funtsia kesätyöksi jotain, että leikkaa nurmikkoa jonnekin tai kaupungille, kunnalle jotain, tai jotain jätskiä myymään tai muuta tällaista. Me oltiin silloin, että koitettiin korista pelata tosissaan. Me ajateltiin, että siitä tulee meidän ammatti. Ja oltiin käyty kaikki hienot koripallovalmentajakoulutukset, juniorivalmennuksen, kaikki eri pykälät. Ja sitten mietittiin yksien omien treenien jälkeen, että kuunneltiin siinä, kun siinä oli seuraava treenit jo alkanut, me oltiin tultu pukkarista, ja siinä kuunneltiin, kun vanhemmat puhuivat, että vitsi, kun koulut loppuu ihan just, että minne te meinaatte pistää skidit siksi aikaa, että se on kuitenkin taas se 4-6 viikkoa ennen kuin omat lomat alkaa. Me oltiin siinä kaverin kanssa, että ne tarvitsisi jotain ohjelmaa. Nämä pelaa kaikki korista. Tämähän on ihan niin kuin $1,000,000 bisnesmahdollisuus. Ja sitten ollaan riittävän tyhmiä, eikä tiedetä asioista mitään. Sehän on se paras kombinaatio. Sä oot riittävän tyhmä, et tiedä, että kuinka paljon työtä joku asia on. Oot innostunut ja tiedät, että mä voin osaa tän. Ja niin me sitten ajateltiin, että hei, että saataisikohan me seuralta lupa lainaa seuran nimeä ja tehdä sen alla koripallokoulu, ottaa siitä niin kuin itsellemme. No seuraa lehitetillä, että totta kai saatte. Et pitäkää tuotot, ne ei tarvitse mitään siitä. Että on vaan niin kuin positiivinen juttu, että jos seura pystyy näyttämään tällaista. Ja niin me sitten alettiin miettimään ja nopeasti kasattiin kaikki speksit ja oivallettiin aika nopeasti, että tästä tulee hyvä juttu. En ala siitä sen enempää kaiken näköistä ihmeellistä mutkaa ja jännitystä siinäkin, mutta loppupeleissä niin päädyttiin 2 kesää tekemään sitä siellä. Okay. Mä väitän, että sen kahden, me vedettiin 2 eri ryhmää, ne oli parin viikon settejä. Eli käytännössä tehtiin semmoinen, tiedätkö, niin kuin toiset teki 3-4 kuukautta jopa duunia, 3 kuukautta tyypillisesti, tai mitä nyt olikaan sitten eri vaiheessa sitten tuossa, niin me sitten tehtiin semmoinen 1,5 kuukautta, ehkä oli sitten se toisena vuonna se todellinen niin kuin aika, ja väitän, että me tehtiin niin kuin 100 kertaa enemmän rahaa. Siis se oli aivan niin kuin huikea. Ja sitten se mahdollisti mulle sen, että mun toinen intohimo oli musiikin tekeminen. Mä oon sitten ollut niin kuin aikoinaan tuottanut musiikkia ja tehnyt, ja sillä pystyisin ostamaan kaiken näköistä kivaa kilkutinta ja vemputinta. Ja itse asiassa toi verkossa myyminen, kaikki tämä digimarkkinointi niin tulee tästä kautta, että mä myin ensimmäiset ovat sävellykset jenkkeihin niin kuin ysärin loppupuolella. Okay. Ja jos mä ajattelin, että mä pystyin silloin myymään netin yli, real media oli formaatti vielä, milloin se oli aina sellainen niin joku tolkullinen striimattava formaatti, niin mä ajattelin, että jos tämmöinen räkis pystyy täältä Suomesta, kylmästä Suomesta, Pohjolasta myymään jenkkeihin jotain, niin juman kautta tämä tulee olemaan iso juttu. Sen takia mä päädyin sitten niin kuin vähän niin kuin opiskelemaan alaa, päädyin tekemään ensimmäiset duunit, kaikki oli digimarkkinoinnin, niin kuin kaiken tämän ympäri, miten myydään verkossa. Ja pitkien tai monien sattumusten kautta niin päädyin sitten Snoopille, niin kuin mainitsit tuossa jo aikaisempaa, päädyin sinne itse asiassa myyntijohtajaksi. Ehdin myyntijohtajana olla 1,5 vuotta ehkä, sitten operatiiviseksi johtajaksi, toimariksi. Pitkä pätkä kasvua, tehtiin erinäköisiä juttuja. Snoop oli varmaan ensimmäisiä kunnolla sisältömarkkinointia hyödyntäneitä firmoja. Mä luulen, että me oltiin ensimmäinen, kenellä oli edes SDR-funktio. Okay. Me oli paljon tällaista, mentiin aika etupellossa asioita. Ja mikä oli ihan supersiistiä, niin meillä oli semmoinen ilmapiiri, jossa sai kokeilla, tehtiin niin kuin tosi nopeasti, tosi paljon asioita. Ja saatiin kohtuun hyvää menestystä. Sitten kun Snoopi myytiin, me oivallettiin siinä sitten tuon Laakosen Paavon kanssa, joka oli mulla sitten myyntijohtajana, että tämä setup, jolla me ollaan tehty asiakashankintaa, ei enää siis niinku kylmäsoittelua, vaan niinku tosi inbound-vetoinen, että ei juman kautta. Tämähän pystyisi replikoimaan monelle firmalle. Että tässä on se meidän juttu, tämä pitää niinku tehdä. Ja Advanced B2B käytännössä sai siitä ideasta alkuunsa. Ja Advanced B2Btä pyöritettiin 2018 vuoteen. 2014 startattiin, 2018 meillä oli sit yksi syksy, niin meillä oli yllättävän suuri jono yritysostokandidaatteja, ketkä siis halusi ostaa meidän oven takana kolkuttelemassa. Sitten todettiin, että myydään pääomistus pois. Siitä jätettiin itsellemme hyvä siivu, jäätiin töihin, kasvatettiin firmaa ja sitten pari vuotta siitä niin myytiin sitten loput pois. Sitten otin pikkusen aikaa siinä tekemättä mitään, tai pelasin golfia ja nautin elämästä. Ja sitten kun
taas otettiin vanhaa bändiä kasamöttelin Paavon kanssa ja sitten Ville, joka meillä oli aikoinaan CTO:na Snoopilla. Niin törmättiin, käytiin lounaalla ja todettiin, että yksi, meillä on tämmöinen niin yksi spotattu megatrendi, joka on tämä niin kuin B2B:n kuluttajistuminen ja sitten myös, että kaikki kauppa siirtyy verkkoon tavalla tai toisella. Ja me ajateltiin, että hetkinen, että toi me pystyttäisiin ratkoa. Me ollaan tehty Advancella, tehtiin paljon asioita sen ympärillä ja yritettiin löytää oikein tuttuja. Tehtiin jopa omia kokeiluita, että millä me saataisiin tehtyä monimutkaisten palvelutuotteiden myynti verkossa mahdolliseksi. Ja todettiin, että siihen ei löytynyt niin kuin tolkullista softaa. Että siellä oli kaikilla niin kuin omat puutteet. Ja sen kautta sitten päädyttiin perustamaan nyt sitten Headcue. Ja tässä nyt sitten ollaan ja sitten on nyt tehty pari vuotta ja nyt mennään kovaa vauhtia eteenpäin kohti kassavirta neutraaliutta nyt ensin ja sen jälkeen aletaan pistää kasvuun vähän enemmän paukkujakin. Joo, koska Headcue syntyi virallisesti, milloin? 22 keväällä ollaan otettu. Silloin me ollaan lähdetty tekemään, siis jouduttiin tekemään, koska meillä oli, siis me käytiin alustavia keskusteluja potentiaalisten asiakkaiden kanssa siitä, me niin kuin ymmärretään heidän ongelmaa. Me alkoi olla aika hyvä ymmärrys siitä, niin kuin tietysti sen hetkinen ymmärryksen tason aina, kuinka hyvä se sitten on. Mutta siis omasta mielestämme ymmärsimme asian jo kohtuu hyvin. Ja sitten meillä sattui olemaan sellainen asiakas, joka oli sillä, että miksi te ette tee tätä heille? Et voisitteko te vaan nyt tehdä tähän nyt jotain? Pittuksiin kyselette. Niin mä otin sitä, että kyllähän me nyt periaatteessa voitaisiin tehdäkin tämä, että ei kai siinä sitten mitään. Ja päädyttiin, että lähdetään rakentamaan MVP:tä. Siitä tulee fully functional, että se toimii, se tekee ne keskeiset jutut, mitä ne halus. Se oli aika riisuttu toki niin kuin MVP:t yleensäkin on. Ja siitä sitten aika nopsaa, niin päädyttiin siihen, että no ei tätä tietysti saa mitään palveluita saa ostettu, ellei ole firmaa pystyssä, niin sitten oli firma perustettava. Pari vuotta nyt siis tosiaan mennyt. 2-vuotias pärjää. Joo. Miten se Snoopin koneisto, oliko se kuinka suunniteltu, oliko se tarkkaan kopattu? Mä yritän myös tässä nyt, oliko niin kuin HubSpot oli siinä vaiheessa jo kuitenkin, niin kuin rupesi vähän nostaa päätään. Että oliko se kuinka strateginen se koko koneisto, vai löytyikö sieltä vähän sattumasta, että helkkari, tämähän toimii. Ja sä mainitsit, että siellä oli kuitenkin se jatkuva testauksen kulttuuri, oli jo sisään ajettu. Et toki niin kuin organisaatio, sä ajattelet, että niin kuin analytiikka, softaa tehtiin, niin se digimarkkinoita ja dataohjautuvuus oli aika lailla silleen niin kuin DNAhan piirretty. Mutta ehkä se, mikä meillä oli, HubSpot, sitä kuulostaa niin kuin hämmentävältä, koska myöhemmin Advanced B2B oli niin kuin yksi isoimpia hupparikumppaneita, ja me mentiin niin kuin tosi paljon niiden kanssa. Mutta meillähän oli siis ihan alkumatkasta, niin se oli Velocity Partnersin Doug Kessler oli yksi semmoinen ääni, jota seurattiin tosi tarkkaan, ja he oli tehnyt sitten jo niinku, tiedätkö, vuosia tosi koville firmoille. Ja sit edelleen tekee ihan mahdottoman hienoa. Ihan sisään, ihan niinku pidän yhtenä parhaimpana. Hyvä syy linkata se taas johonkin, niin mä laitan sen on todella. Tähän, ja sitten John Milleria ja kumppaneet itse asiassa Marketon puolelta. Okay, ja sitten kun näitä mietittiin ja katsottiin, ja sitten me oltiin aloitettu aikoinaan semmoinen viikon vinkit. Kuulostaa, että onko se kyllä niin huonoin konseptin nimi ikinä yhtään. Mutta toisaalta sitten taas itse selittely. Mutta se oli sitten taas niin. Itse, se on just näin. Ja sen niin kuin konsepti oli silleen, että me julkaistaan X monta blogia joka viikko. Me oli tiistai, torstai. Me oli niin kuin tyyliin. Niinä päivinä meillä tulee joka ikinen viikko. Meillä tulee blogitavaraa ulos. Ja meillä oli kalenteri. Me oltiin mietitty ne teemat. Ne oli niitä aika usein kysyttyjä kysymyksiä. Aika usein ne tuli vähän niin kuin sillä, että niissä on joku linkitys sinne meidän softan käyttöön. Ja siitä, että softaa käyttämällä pääset niin kuin niihin asioihin. Ne ei ollut sillain niin kuin, miten mä sanoisin. Ne oli ehkä enemmän tuotteen. Se niin kuin ongelma, jota me ratkottiin tuotteella, niin sitä kautta niin kuin jatkettuja teemoja, mutta aika nopeasti me sitten huomaatte, että hetkinen, että me kannata niitä vaan nyt promoa, että jengi nyt löytää ne nyt joka tapauksessa. Ja sitten kun me alettiin pistää sinne, että hei, että mä kuitenkin luen paljon, siis niin kuin paljon koko ajan, vaan niin, niin informaationarkki, että siitä ei mitään tolkkuu, niin me todettiin, että hei, listataan niin kuin aina 2 meidän blogia ja 5 semmoista tärppiä, että nämä kannattaa käydä lukemaan. Ja sitten pieni semmoinen teksti. Meillä oli Paavilaisen Jyri oli silloin duunissa, ja Jyri oli superhyvä tiivistämään niin kuin semmoisen superpitkän monimutkaisen asian, niin tyyliin niin kuin 3 lyhyen riviin. Ja
se oli ihan super kiinnostava. Jengi tykkäsi niistä ihan hulluna. Sitten me tajuttiin, että hetkonen, että tähän voisi mennä tämmöiset, akatemia on se niin kuin, me lonsattiin Snoopy Akatemia, joka oli sitten, minkä kautta me opetetaan jengiä dataohjautuvammaksi käyttämään dataa ja erinäköisiä niin kuin näkökulmia. Tultiin kaikki näin ja sitten myöhempään, kun lanseerattiin puheluanalytiikkaa ja Facebook-analytiikkaa ja muuta, niin me saatiin niin kuin laajennettua sitä skouppia aika paljon. Ja tota, itse asiassa sitten, kun sitä katsoi sitä alkumatkaa, niin se oli se, että julkaistaan jotain niin kuin vähän tuotteeseen liittyvää ja 2 kertaa viikossa, niin siitä sitten siihen, että meillä oli yhtäkkiä niin kuin täysmittainen, meidän koko markkinointi oli pelkästään se. Okei. Me ei menty mihinkään tapahtumiin. Me kokeiltiin muutaman kerran, että me mentiin jonnekin tietysti random messuille ja meillä ei ollut mitään omaa standia, meillä oli siellä ainoastaan omia puheenvuoroja. Sittenhän siitä tuli hirveä halo, kun siellä on samaan aikaan pääkiinout menossa ja meillä on niin kuin, kaikki on siinä meidän tota, deskin ympärillä. Meillä on siellä oltiin tuotu niin kuin 50 tuolia sinne ja muuten on silleen, että mä en ole aivan varma, että me halutaan, että te laitte kilpailla ohjelmassa. Mutta se oli niin kuin tosi opettava. Tietysti kun toimarina sai huseeraa täysin vapailla käsillä ja sitten kun oli niin kuin jonkunnäköinen oma ajatus siitä, miten se menee, ja sitten meillä oli ihan superhyvät ihmiset. Ihmiset, jotka niin kuin uskalsi tehdä ja oli hyvää näkemystä ja näin. Niin se oli kyllä ihan niin kuin mielettömän siistiä. Mutta eli siellä oli sitten löydetty yksi tapa, joka toimi, ja oltiin helvetin hyviä siinä, eli meillä on 5 tärppiä viikossa ja 2 blogia. Toki sitten me alettiin tiivistettiin vaikka niin kuin Facebook-analytiikkaa, kaikki tämmöisiä juttuja, niin tiivistettiin niitä toppaiden muotoista, tajuttiin, että hetkonen toi marketon tapa tehdä ja vähän kehittää sitä niin kuin materiaaliformien ja tällaisten taakkeja, generoida sitten liidejä niistä ja sitä alettiin, niin kuin ymmärrettiin progressiivista profiloita, että miten me saadaan ihmisestä enemmän tietoa kysymällä vähemmän, kunhan me tehdään se vaan niin kuin yli niin kuin useamman touchpointin. Näin, sitä aika nopeasti oivallettiin se, että mehän saadaan tästä niin kuin myynnin kannalta ihan superhyviä juttuja. Ja sitten tietysti kun on, niin kuin mä sanoin, että kun on tämmöinen, niin kuin, että haluaa koko ajan tehdä kaikki asiat paremmin, niin sitten tultiin, mä olin puhunut itse asiassa yhdessä Salesforcen asiakastapahtumassa. Me oltiin iso, tai me oltiin niin kuin startup-näkökulmasta, niin me oltiin heidän yksi referenssiasiakkaat. Me oltiin käytetty Salesforcea niin kuin tosi orjallisesti, tosi tiukasti niin kuin dataohjautuneesti sitäkin. Yllättäen. Ja sitten mä olin heidän dinnerillä ja siellä oli heidän strategianjohtajan. Oli tehnyt sen virheen, en tietysti tajunnut, että minkälainen tyyppi mä olin, niin oli istuttanut sen siihen mua vastapäätä. Ja sehän tarkoittaa sitä, että jos mä sain jonkun tietysti ton kokoisen firman strategianjohtajan siihen, niin mähän kysyn siltä kaiken, mitä mä oon aina halunnut kysyä. Ja sitten dinneri päättyy joskus puoliyön jälkeen, mä soitan Paavolle taksista, siis keskellä yötä. Hei, että mä sain tämmöisen kirjan, että se on siis, se tulee ulos kohta, että Aaron Rossin Predictable Revenue, täällä on ihan sika hyvä kuulla, että miten ne tekee tämän jutun ja miten ne on alkanut tekemään, että se systemaattista outboundia, mutta silleen, että ne saa myydä, ne hankkii tällä tapaamisen ja miten ne yhdistää se inbound. Mä olin aivan, mä olin aivan myyty siitä. Ja ei se ollut varmaan 2 viikkoa siitä eteenpäin, niin meillä aloitti Trainers Housein porukoista rekrytty kaveri, joka tuli luomaan sitä. Ja se oli ihan niin kuin, se oli varmaan niin kuin mun uran tärkeimpi juttu, että päässyt sellaiseen ympäristöön tekemään. Sä tuntuu, että tällä hetkellä tuossa rupeen suhteellisen nyt itse varmasti jo sanomaan, että kohderyhmässä, jota tunnen kohtalaisen hyvin, Etelä-Suomen startup-foundereita, niin siellä on aika tyypillinen tällä hetkellä tavallaan lähestyminen markkinointiin on se, että pitäisi helvetisti testata koko ajan kaikkea ja tehdä. Mutta kuitenkin tos myös paistaa tavallaan, että ollaan valittu ehkä tietty prosessi ja sitten ehkä niinku sen sisällä tapahtuu se testaaminen versus se, että Ja se on varmaan sellaisia kliseisiä niin kuin markkinoinnin ehkä niitä haasteita monelle founderille, että just kun sä saat sun Facebook-strategian valmiiksi, niin SEO pitää suojata miettiä, että se on niin loputon suoja, että saati sitten se teknologiamäärä, mitä tänä päivänä on. Viikon tärpit tosta noin, että onko se niin kuin valitse prosessisi, testaa sen sisällä vai valitse vaan yksi juttu ja tee se vaan vitu hyvin sit. Niin siis, toi ehkä vähän niin kuin, se on niin kuin siitä haastava, että sulla on, mitä mä sanoisin, on helpompi monesti, jos sä pystyt vaan niin kuin ottamaan yhden asian. Ja jos mä ajattelen niin kuin B2B SaaS-firmaa, niin mehän oletetaan, että meidän pitää löytää vain yksi toistettava asiakashankintaprosessi.
ja saada se niin kuin toimimaan riittävän hyvin sille, että se on toistettava. Me pystytään näyttämään luvut, että kun me saadaan tänne näin paljon, niin tuot tulee ton verran. Ja se tulee helpommin lähtökohtaisesti sillä, että sä juttelet riittävän monen ihmisen kanssa, ymmärrät, että miten ne ostaa, minkälaista sisältöä vaikka ne kuluttaa tai minkälaisia medioita ne käyttää, missä ne löytyy, mistä mä tavoitan ne. Ja sitten sen jälkeen koitat tehdä jonkun valinnan. Se, missä mun mielestä markkinoijat menee pieleen, tai en tiedä, onko se markkinoijat, niin se on ehkä me yrittäjät. Mm. Ja tää on nyt semmoinen niin kuin tunnistan välittömästi semmoisen pienen kivun tuossa sydämessä, että varmaan tehdään nytkin itse tätä pieleen, mutta meillä on riittävän pitkäjänteisiä. Mm. Että jos sä haluat jotain SEO-efortteja saada kulaamaan, tiedätkö, 3 kuukaudessa ja odotat, että sit pitäisi outrankkää joku domain, joka on ollut 20 vuotta niin kuin auktoriteetti siellä. Niin. Tai oot tehnyt 2 podcastia, et ole Spotify-listoilla. Niin. Ja niin sanotaan näin, että siinä alkaa olla niin kuin aika epärealistiset odotukset. Ja mä oon sanonut monta kertaa, että kun tää on niin kuin, tää on niin maratoni, tää on niin maratoni. Tässä siis, tää vaatii aivan niin kuin, teet sä lehmähermoja, sun pitää jaksaa tehdä. Ja se, että sä teet podcastia 100 jaksoa, niin se on hyvä alku. Sitä kutsutaan hyväksi aluksi. Ja tästä on niin kuin maailman sivu täynnä. Advancen blogihan oli hyvä esimerkki siitä, että meillä oli alusta asti, me saatiin porukkaa sinne ja me tehtiin aika lailla eri tavalla kuin moni muu. Ja sitten ehkä kirjoitettiin myös semmoisella kielellä ja teemoilla, mitkä oli aika semmoisia, joskus vähän provokatiivisia ja me saatiin niin kuin kohtuun hyvin porukkaa. Mutta se, mikä rajoitti niin kuin KV-mielessä meidän pankin, oli se, että me löydettiin go-to-market-strategia niin kuin teemana ja saatiin se keskiöön. Ja sen jälkeen vasta, kun me oltiin hinkattu Herranjumala siinä kohtaa 3-4 vuotta, niin sen jälkeen me alettiin saada niin kuin SEO mielessä vasta niin kuin aivan valtavia voittoja. Ja se oli niin kuin GTM:n kautta. Kyllä, ja se oli ihan mieletön. Mä muistan Mission Matrix, Edward Fordin kanssa duunattu. Edward kirjoitti sen niin kuin täysin sitten siihen muotoon, mitä se on. Mutta se oli semmoinen, mikä sitten niin kuin yhtäkkiä me katsottiin, mikä hemmetin piikki täällä on. Ja huomattiin, että sitä oli yhtäkkiä alettu jakaa. Se oli saanut ihan hulluna, tiedätkö, niin kuin joka paikasta linkityksiä, ja sitten se alkoi löytyä niin kuin ykkös, tai ensin niin kuin, tiedät sä, top 5:ssä ja sitten yhtäkkiä ykkösenä, ja sitten se, niin kuin se volyymi oli ihan älytön. Ja se, et sä tollasia, et sä törmään, se ihan sama, mitä sä teet, niin kuin, tiedät sä vain sanaa tutkimusta, mitä tahansa tällaista näin, niin et sä niitä saa aina ykkösellä oikein, etkä sä niihin pääse. Et joskus se vaatii vaan sitä, että sä jaksat tehdä. Ja voi olla, että ei ole verrattavissa, mutta oliko Noobin blogit ja viikon tärpit ja Advanced B2Bn go-to-market niin kuin strategia tai teemakokonaisuuks, niin oliko ne molemmat niin kuin sattumalöydöksiä tai että päätöksiä, että hei nyt testataan tätä ja sitten ne tuli osana useampia testejä vai ilmeisesti niin kuin ainakin miten äsken kuvailit, niin go-to-market strategia sisältökokonaisuus ei ollut sillä, mitä te kristallipallosta näitte, että tämä tulee. Joo, ei, niin siis se ei missään nimessä ollut. Me tultiin enemmän sen kautta, niin kuin Advancella alussa meillä oli se ajatus, että me ollaan niin kuin tulosvastuullinen, tai itse asiassa meidän ihan ensimmäinen, mitä me ollaan saanut, me ollaan tulosvastuullinen markkinointikumppani niin kuin ICT-asiantuntijafirmoille. Eli me oltiin niin kuin rajattu, että ICT-firmat, asiantuntijafirmat. Se on se, että me ei tehdä teollisuutta, me ei tehdä noita. Nämä on ne, mitä me tiedetään, me osataan puhua, me tiedetään aika hyvin ne firmat ja tunnetaan ihmisiä. Siihen on niin kuin helppo access. Ne on kohtuu pitkällä siinä omassa tekemisessä. Ne on informaatiovetosta se niiden ostaminen. Sun täytyy tietää aika paljon. Me todettiin, että toi on niin kuin semmoinen, nämä on niin kuin valmiita tälle muutokselle. Ja sitten se oli vaan se, että meidän piti pystyä kertoa se metodi riittävällä, eli meidän ratkaisu riittävällä, ja sitten vaan piti puhua ongelmista. Ja ongelmista puhuminen oli käytännössä sen outbound-markkinoinnin, ei siis myynyt outbound-markkinoinnin demonisointia, ja sen niin kuin spämmäämisen demonisointia. Ja se oli aika semmoinen niin kuin syöttölapaa henki, niin se oli niin helppoa, ei siinä ollut mitään tolkkua. Se meni niin kuin ykkösellä markkinaa. Mutta sitten kun me lähdettiin siihen KV-skeneen, ja me tehtiin itse asiassa niin kuin strategiassa, me tehtiin niihin aikoihin varmaan niin kuin se tärkein muutos, eli me keskityttiin B2B-SaaSiin enemmän ja otettiin sitä niin kuin voimakkaammin meidän kansainvälistymisen kulmaksi. Niin se oli semmoinen, että siellä me jouduttiin etsiä niin kuin tosi kauan sitä, että mikä toimii. Ja sitten me oivallettiin vasta itse asiassa, että toi go-to-market on, niin kuin, se on niin kuin teemana semmoinen, joka resonoi siihen aikaan paremmin tässä ryhmässä. Ja sitten petsattiin siihen pikkusen enemmän ja sitten se toimii. Mutta kyllä siinä kokeiltiin kaiken näköistä. Voin sanoa, että kyllä siinä, niin kuin, ja se, mä itse asiassa niin kuin
mä vielä itse vastasin, me tehtiin Paavon kanssa, vaihdettiin toimarihommia, että Paavo hyppäsi toimariksi ja mä otin sen KV-urakan itselleni. Ja kyllä mä sitä mietin moneen kertaan, että kuinkahan niin kuin, totaalisesti mä vedän tämän päin seinään. Että ei ollut niin kuin helppoa, ja varsinkaan niin kuin meillä ei ollut mitään jalanjälkeä KV-markkinassa. Hmm. Meillä oli pari asiakasta, kenen kautta me päästiin KV-juttuihin. Suomalaisia firmoja, jotka oli sitten. Just näin. Tai itse asiassa ne oli ulkomaisia firmoja, joilla oli suomalainen lokaatio. Me oltiin Suomessa tehty hyvin, me päästiin niihin sitten käsiksi niin kuin pääkallopaikalle. Mutta se, että mä muistan, että ekaa kertaa me mietin, että millä me saataisiin toi Salesforce. Että me voitaisiin saada, että miksi ne ei halua ostaa, että me ollaan tehty täällä. Miksei ne halua ostaa enemmän. Toki me päästiin sitten niin kuin Nordics-tasolla sisään sinne loppupeleissä, mutta ne oli vaan niin kuin, se vaatii älyttömästi töitä. Joo. Ja se on se, niin kuin se pitkäjänteisyys ihan kaikas. Että on se sun blogin tekeminen, sun SEO-jutut, minkä tahansa, tiedätkö, sosiaalisen median community rakentaminen. Kaikki vaatii vaan siis niin kuin pitkäjänteisyyttä ja ihan valtavan paljon kärsivällisyyttä. Huonoja uutisia, mutta ne on, niin, ne on, niin, ne on todellisuus. Niin, se on se todellisuus. Niin. Et sit, siis hopealuodit, ai että miten ihanaa olisi, niin, kun niitä niin, olisi. Niin. Siis mä ihan joka ikiseen asiaan ottaisin, jos olisi, mutta kun ei niitä ole. Mun kirjakulutus, mä oon äänikirjamiehi, se vapautti kirjat mulle. Mä en ollut ennen sitä niin kuin yrittänyt, mutta ei vaan lähtenyt. Ja nyt sit koko ajan, kun on menossa, niin kuuntelen tätä äänikirjaa. Ja juosteessa mainitsinkin tuossa, että tulee juostua, niin juosteessa mä tykkään sit kuunnella tämmösiä vähän enemmän tämmösiä motivaatio, extreme ownership-tyyppisiä, David Cockings-tyyppisiä kirjoja. Mä just kuuntelin korismiehenä, niin Tim Groverin, Michael Jordanin ja Kobe Bryantin Winning-kirjan tuossa. Ja siinä oli upeasti sanottu, että joo, että elämä on maratoni, mutta oot sä vittu yrittänyt juosta maratoni huippuvauhdilla. Se on sprintti. Se on sprinttivauhti. Niin, sun pitää niinku, se on maratoni, mutta sun pitää sprintata koko se vauhdilla, että ei elene. Kyllä. Se oli harsi jäljitin. Mutta niin, se, toisaalta sitten taas, että jos niin kuin huipulle. Best of the best. Niin, haluat mennä, niin sitten sä sprinttaat sen maratonin siellä. Se on julmaa. Se on julmaa. Mitkä oli sellaisia fokusalueita, kun AdMans B2Btä rupesitte laittaa pystyyn? Että okei, nyt hei, mehän voidaan monistaa tämä niin kuin koneisto. Sitten muille firmoille ruvetaan tekemään sitä palveluna. Oliko se brändikuntoa vai niin kuin ekat asiakkaat vai prosessit? Vai no sehän AdMans B2B syntyi ihan samalla tavalla, kun niin kuin tämä HeadQ:n kanssa kävi, että ensin meillä oli asiakas, joka sanoi, että mä haluaisin ostaa. Se oli itse asiassa Salesforcen. Salesforcen Lampisen Sami ilmoitti, että mä haluaisin ostaa, että me tajuttiin, että me tarvitaan firmoja. Me jouduttiin siis perustettavan firman lukuun ensin perustaa tai vetää PayPal-tilitä PayPalilla, pelottaa niiden ameksia, että me saatiin sotkun, koska se, niin kuin se amerikkalaisen firman, niin kuin procurement-prosessit on ihan kauheita, niin toi oli semmoinen, millä me saatiin tehtyä. Ja meillä oli varmaan se suuri juttu, oli se asiakasvalinta, eli sille, että me lyödään fokus, ja sitten se, että me haluttiin, että me ollaan niin absoluuttisen erilainen, että kielenkäyttö. Mm. Niin okei, mä oon semmoinen, mä koitan siis nytkin, katson kameran, koitan käsin sydämenä, niin olla kiroilematta ja päästelemättä hirveästi niin rumia ilmaisuja, mutta kaikki, ketkä on nähnyt mua vaikka puhekeikalla jossain tai muuta, niin tietää, että on välillä vähän värikästä ilmaisua. Niin sitten me todettiin, että ei kannata yrittää niin kuin filtteröidä. Me saadaan mua puhumaan. Mä olin käynyt puhua siihen mennessä siis jo niin kuin toista sataa kertaa. Niin, niin. Että ei kannata yrittää filtteröidä. Et siitä tulee niin kuin enemmän viihdettä, siitä tulee niin kuin mulle luonnollisesti niin kuin helpommin tulevaa. Ja muistan, mikä tarkoittaa, että lopputulos on parempi. Se on just näin, koska se on kivempi tehdä. Niin, niin. Ja näin, ja mä muistan, kun me tehtiin B2B-markkinoinnin propagandakirja, missä kun vedettiin, tämä syntyi niin hullusti, että me oltiin meidän yhden työkaverin himassa ihmettelemässä jotain random, mä näin, että siellä oli niin kuin neukku propagandasta, oli semmoinen kirja, mä olin, että vitsi, tämä on makea. Ja sitten yhtäkkiä mä olin, että hei, että tehdäänpä me sama, tehdään se vaan, käännetään se koko läppä toisten päin, että se on niin kuin B2B-markkinoinnista. Ja silleen, että siinä saarnataan sitä niin kuin outbound-markkinoinnin ja spämmäämisen ihan uutta ja muuta. En tiedä, olitteko ihan ensimmäinen tai ainoa, mutta kyllä mä muistan joskus reaktion, kun sitten stalkasin, että herran jestä, tämä on B2B-firmalla hymiöitä täällä. Se oli varmaan niin kuin aavistuksen verran myöhempää. Ja mä muistan, kun se oli itse varmaan venäläisen sarja, joka on
tällä hetkellä Advanced toimarina. Mä muistan, että Sari oli alkoi käyttää, että pistetään vaan joka paikkaan. Että se on hyvä, että se ärsyttää varmasti tietysti, joitakin, mutta se on hyvä. Mä oon silleen, että mä en ole aivan varma, käyttäisinkö mä itse. Mutta se on just hyvä merkki siitä. Että se, et se tuntuu just semmoiselta, mikä on, niin kuin on brand. Me oltiin, niin meidän ajatus oli koko ajan se, että jos joku haistattaa täällä, niin se on me. Niin. Ja sitten silleen, että tehdään se sitten vaan silleen, että ei nyt oikein. Meidän pitää pystyä perustella se meidän pointti. Että se ei ole niinku räyhäämistä räyhäämisen takia. Vaan silleen, että tyhmä saa aina huomioon myös. Kyllä. Mä ajattelin, että siinä täytyy olla niin joku tolkku. Mutta sitten silleen, että mieluummin tehdään, jos nyt ajattelet silleen, että kun P2P-markkinointi 2010, niin onhan se niinku lähtökohtaisesti ihan supertylsää. Se on semmoista niinku tuotepupeltamista ja no golfkisoissa ei ole sinänsä mitään vikaa. jos jollain nyt, tähän käytän tämän niin kuin itsekkäistä syystä, koska pelaan, mutta jos joku haluaa lähettää golfpalloja logolla, niin mä hukkaan niitä niin paljon, että saatte kyllä, niin kuin, siitä tulee tämmöinen niin kuin sissimarkkinointijuttu. Mutta siis se oli niin kuin ton näköistä. Niin sitten se, että tehtiin jotain, mikä niin kuin näytti, tuoksu, kaikki oli aivan erilaista. Sitten me niin kuin pisteeseen, että me todettiin, että hei, iltavuoro, että meidän pitää keksiä oma niin kuin tämmöinen viihde, vähän niin kuin televisio-ohjelmatyyppinen juttu, missä me naureskellaan asioille ja sitten se niin kuin kevyesti on, niin kuin, se on ihan tosi kevyesti vaan niin kuin kovia aiheita sisältävä ja sitten siellä on jotain haastatteluja tällaista, mistä, mitkä on vaan kiinnostavista ihmisistä. Me tehtiin se sen takia, että me haluttiin testaa, että miten me osataan käsikirjoittaa sellaista. Aivan. Ja todettiin itse asiassa, että se on yllättävän vaikeeta. Mutta se oli hemmetin hauskaa. Että siitä tuli ihan niin kuin, se oli kanssa samanlainen kuin vaikka toi propagandakirja aivoilla. Että on niin kuin yksittäisiä semmoisia, mistä tuli niin kuin paljon palautetta. Ihmiset on sillä, että mitä hemmetin, voiko niin kuin, P2P-markkinoinnista tehdä tällaista? Mä ajattelin, että totta kai voi. Että se on vaan niin kuin rohkeudesta kysymys enemmänkin. Mä ajattelin, että meidän pitää itse olla se, kuka niin kuin uskaltaa tehdä asioita, jotta asiakkaat uskaltaa tehdä edes laimennetun version siitä. Ja punainen lanka tietysti taas säilyttää, niin kuin puhuttiin. Eli kohderyhmän tiukka valinta ja sitten se erottuvuus. Niin, silleen, että niin kuin mä ajattelin, että melkein olisi voinut sanoa silleen, että polar opposite, eli se niin kuin päinvastoin kuin muut. Sekin on aika usein ihan hyvä pelikirja. Niin. Et sitten aivan, niin kuin, jos kaikki sanoo, että tämän hetken best practice on jotain, niin teet aivan toisen tapaa. Mutta siis niin kuin, mä ajattelin, että me ollaan nuori firma, meitä on tosi vähän. Täällä on Mäkäniä ja muita isoja KV-ketjuja. Hän me nyt nimellä kilpailla niitä vastaan. Me voidaan kilpailla sillä, että me ollaan enemmän, niin kuin, me herätetään semmoisia niin erilaisia tunteita. Semmoista, me ollaan samaistuttavampi, me ollaan ehkä vähän sillä, että me ollaan sille just eläköityvälle kumppani, vaan ehkä vähän semmoisen niin nuorekkaammalle tiimille. Ja se tuntuu toimivan ihan hyvin. Joo. Ja sitten Suomi lähti ottaa tulta alleen. Joo. Minkälainen päätös se kansainvälistyminen? Oliko se alusta asti, että ei ole tekemään Kehä Kolmosen sisällä? Ei, ja kun mä en ole ollut työelämässä, niin kuin mä sanoin, että mä olen ensimmäiset juttuni myynyt jenkkeihin. Mä en ole osannut ajatella sillä, että minkä takia mä rajoittaisin sen, ja varsinkaan tämän niin kuin informaatioteknologian aikakauden, jolloin sä pystyt, niin kuin jos ajattelet, että musiikki pystyy myymään verkon yli ja muuten. Miksi mä rajoittaisin tähän markkinaan, kun kuitenkin mulla on access sellaiseen osaamiseen, jotka osaa kieltä, on kykeneväisiä ottamaan kulttuurilliset tekijät huomioon ja pystyy toimittamaan sitä palvelua minne tahansa yli netin. Mä ajattelin, että minkä ihmeen takia, että kun me ei tarvinnut, mä ajattelin tällä, että me tehtiin pilaa kanssa siitä, että me ei tulla, tiedätkö, taksilla ajaen asiakkaan mestoille käymään niin kuin printtejä läpi. Niin. Kun meillä ei ole sellaista painolasta, että me voitiin tehdä ihan omalla tavalla, niin se oli jotenkin ehkä sitten kuin meille luonnollisempi juttu. Ja sitten me todettiin vaan, että eihän se kansainvälistyminenkään noin simppelisti meissä, vaan päätetään, että me myydään kaikkialle. Vaan olihan meilläkin nyt sitten ne kelat, että minkä näköiset firmat, miltä primääreiltä markkina-alueelta ja näin. Mutta kauan te tuunasitte Suomeen, niin kuin se kansainvälistyminen 3 vuotta käytännössä. Joo. 3 vuotta, voi sanoa, että 2014, 15, 16 ja sitten 17 aloitettiin, 17 ehdittiin tehdä melkein kokonaan, 18 saatiin ensimmäiset semmoiset niin kuin isommat, tosi paljon isommat onnistumiset ja 19, 20 oli jo sitten ihan niin kuin silleen, että se alettiin saada niin kuin merkittävä osa vaihtoa. Niin Minkälaisella
startilla se kansainvälistyminen, mitkä markkinat siinä oli, ja oliks, niin kuulostaa nyt siltä aikaisempiaan tähän mennessä keskustelua, että se joudut eka itse 3 vuotta toppuuttelemaan, että ei vielä. Ja sitten sen jälkeen taas, että niin kuin nopea havainto, että fuck, että mä tiesin, että tästä tulee kestää aikaa, mutta tämä kestääkin ehkä vielä enemmän. No siis tämä oli ihan vaan, että pitää löytää oikea ihminen. Niin. Että niin kuin mä tiesin, että... Oikea ihminen teille liidaama, niin just. Niin ja siis mä liidasin sitä niin kuin bisnestä alusta, mutta eihän mä nyt niin kuin yksin pysty toteuttamaan. Mä oon niin kuin ihan rehellinen, siis vaikka kielitaito on ihan ok, niin en mä pysty toteuttamaan niitä asioita asiakkaille ja mä en pysty niinku samaan aikaan pyörittää sitä ja sitten tiedätkö, mekin mentiin, että oli meillä friikkuja, me käytettiin talon sisältä niinku osaa porukkaa, mutta mä halusin siihen semmoisen ihmisen, joka tulee sellaisesta kulttuurillisesta taustasta tai semmoisesta niinku toisesta maasta. Oli se mulle niinku, tiedätkö, jotenkin niinku tosi tärkeä, että me saadaan sen joku, kuka tulee jostain muualta. Että se niinku istuttaa jo lähtökohtaisesti sitä ajatusta. Niin kansainvälisyyttä niin, siihen. Niin ja se, että lähtökohtaisesti me ei puhuta suomea enää. Että tämä muuttuu näin, että firman kieli muuttuu näin. Että se on päätös, joka menee läpi koko firma. Jota, kyllä mä sitä jännitin ihan hirveänä, että miten tämä tulee menee. Ja toinen asia oli se, että sitten kun mä tiesin, että kenet mä haluan siihen, niin me päätettiin Paavon kanssa, että ei ennen kuin me saadaan Eetu messiin, niin ennen niin kuin tätä ei startata. Ja sitten kun me tiedettiin, että me se siihen saadaan, niin sitten oli niinku semmoinen, että mä tiesin, että tämä tulee olemaan hauskaa. Mm. Että mulla oli semmoinen niinku kohtuu hyvä käsitys siitä nyt tietysti, kun ne on nähnyt Edward sen jälkeen, meni meidän kanssa niinku, exittiin asti. Ja sen jälkeen, mitä se on tehnyt tuo Supermetrixillä ja muuta, niin ihan siis niinku, tiesin sen kilometrin päähän, että se jätkä on sellainen superstara. Eli aivan niinku tosi paljon tiedät sä sitä kiinni, että sä saat oikeat ihmiset. Niin. Ihan niinku tosi paljon siitäkin. Joo. Ja kauan meni Edwardin jahtaamisessa? Kyllä me varmaan 1,5 vuotta joo, sitä niin keskusteltiin. Ja siinä oli niin kuin, me tiedettiin, oltiin nähty, että miten osaa. Ja sitten meillä oli semmoinen käsitys siitä keskustelujen. Me oltiin käyty siis, mä olin jossain HubSpot User Groupissa puhumassa niitä eventissä. Mulla jäi semmoinen fiilis siitä, että tämä jävä on vähän niin kuin hiomaton Timot. Se vaan tarvii se oikein ympäristö, missä pääsee huseeraan. Ja sitten pitää oppia niin kuin tämän tyyppisen bisneksen peruslainalaisuudet. Tai sillä lailla, että miten me halutaan toi tehdä. Ja en mä siis pystynyt toki niin kuin arvioimaan sitä, että oikeasti, että kuinka paljon kovempi se vielä oli, kuin mitä me niin kuin nähtiin. Mutta se oli ihan siis super. Se oli no, mutta sehän on, eikö se ole just tavallaan määränpääkin sitten, että me... On. Niin joo, siis ihan hirveä ihmistä. Pulla, että se meni niin kuin ykkösellä. Niin. Siis ihan hirveä pulla, ihan tommosia niin kuin käytännössä takaisin siihen, että tämä on niin kuin maratoni. Että niin. Todennäköisesti useimmin sä päädyt siihen, että sä rekryit 3 kertaa ja sen jälkeen vasta onnistuu. Mutta tällä kertaa se osui noin helposti. Mutta hän istui kuitenkin Helsingissä sitten. Joo. Niin, joo. Britti, joka oli muuttanut Suomeen. Naisen perässä. No näin. Näin. Meidän naisetkin jumalaa. On. Ja onneksi vei, koska niin. Muuten olisi voinut olla vaikea saada. Ja sitten tiimi kasvoi, sille me saatiin Kanadasta. Kelly saatiin. Se oli aivan niin kuin satumainen sattuma sekin, että siis Kanadasta yksi tyyppi haki meille. Ja mä otin, että tämä ihminen on aivan niin kuin uskomattoman taitava. Ja todettiin, että vitsi, tämä niinku, se näyttää istuvan tosi hyvin tiimi, oltiin saman tien rekryttiin. Ja sitten pakko vielä mainita Pinja Dodik, tämänhetkiseltä nimeltään niinku Pinja me saatiin, niin ai että mä olin silleen, niinku, että niinku, pienellä tiimillä, niin silloin niinku rajaa, mitä pystyy tekemään. Et siinä oli vaan niinku hyvä kombinaatio, oikeanlaisia ihmisiä, oikeanlaista asennetta, ja sitten kun me oltiin päätetty, että meidän tosi tylsiä asioita, mutta siis niin kuin firman palvelun toteuttamismalli haluttiin justeeraa enemmän semmoiseen agilehenkisempään. Ja me ei oltu ihan varma, että se pystytään tehdä Suomen, niin kuin, että me aletaan kääntää olemassa olevia asiakkaita. Me todettiin, että KV saa olla meidän semmoinen, että KV-aspekti mennään sillä, keksitään sinne jotain uutta. Sitten kun sai sellaiset ihmiset, jotka oli niin kuin halukkaita, valmiita, kokeilukykyisiä ja sitten sen epävarmuuden kanssa niin kuin riittävää pisteeseen asti ok, niin no ihmiset, niin ne oli vaan niin täydellinen mätsi siihen. Ne oli vaan niin aivan täydellinen mätsi siihen. Se meni niin kuin, en mä sano, että kitkattomasti, mutta... Oli planeettojakin kohdillaan. Oli ihan siis niin kuin... Tuurilla on aina. Tuurilla on niin kuin näissä aina.
tiedätkö, jonkun näköinen merkitys. Mä luulen, että jos meillä monessa muussa kohtaa oli välillä kaiken näköistä skaalausongelmaa ja otettiin vähän liian isoja riskejä ja muuta, niin toi ehkä oli sen tyyppinen juttu sitten, missä niin kuin kerrankin osui kaikki. Joo. No toi sulki, ei se, mainitsin, että tylsi juttu, mutta se olisi ollut, mihin mä olisin tästä halunnut mennäkin, että miten sitten se palvelukokonaisuuden muuttaminen kansainvälisesti oli kuitenkin tavallaan sama tuotereppu, että sitten se vaan mentiin sit siihen agile niin kuin tavallaan delivery-malliin. Joo, meillä siis, mä voin käydä sen aika nitty-gritty. Siis homma oli silleen, että me myytiin se ihan alku sapluuna, eli se, että me myydään sulle vähän niin kuin fiksattu määrä tekemistä tai outputteja. Tai niin, outputteja käytännössä. Eli käytännössä sä saat X monta blogia ja näin ja näin ja näin. Ja se kuuluu siihen kuukausifiin. Kaikki meidän jutut oli kuukausifiita. Meillä ei ollut mitään projekteja. Engi oli tottunut ostaa projekteja, me alettiin myymään kuukausifiita. Me sanottiin, että no hei, se myyttää softaakin samalla tavalla. Niin. Kuukausifiin menee paljon helpommin. Se oli paljon ennakoitavampaa, tiedätkö, markkinointijohtajalle. Se meni niin kuin helposti markkinaan silloin ihan Advancen alkuaikoina. Sitten kun me startattiin KV, niin SaaS-firmat, vähän erinäköinen juttu. Me opittiin aika nopeasti, että sitten niin kuin skaalausvaiheessa olevat SaaS-firmat, mitkä on niin kuin just ottanut tietysti jonkun ison seedin tai A-rundin sisään, ja ne alkaa kasvattaa tiimiä, niin yleensä ne ei tule samaa talenttiin riittävän nopeasti. Niillä on koko ajan hirveä kiire saada numerot, ja ne tarvii sellaista tiimiä, mikä pystyy tuoda joustavuutta. Ja se ei ole aina sitä yhtä asiaa, vaan se on milloin mitäkin. Sitten me todettiin, että meidän pitää pystyä tuomaan niin kuin moniosaajatiimi, joka pystyy toimittamaan joustavasti. Sitten me keksimme, välillä on tapahtuma ja välillä on sitten. Niin, ja just niin kuin tekemään erinäköisiä juttuja. Sitten me todettiin, että no hei, tämä on silleen, että me tehdään niin kuin kaikista asioista, mitä me tehdään. Me vedettiin meidän data ulos. Me oltiin pidetty aika hyvin kirjaa siitä, mitä ne suurin piirteviä efforttia. Me otettiin niistä niin kuin sellaiset viitearvot, että tämmöinen asia, ton verran efforttia. Mm. Ja sitten me lyötiin, että nämä on niin kuin kredittejä. Kuinka paljon sä ostat kredittejä kuukaudessa, niin kuin sanotaan, että sulla on vaikka 50 kredittiä ja sitten joku asia, mitä se tehdään, niin vie tietyn verran niin kuin kredittejä. Ja sitten me tehtiin aina sprint planning, jossa katsottiin, että mitä on ne asiat, mitä sä haluat saada aikaiseksi, mitkä on niin kuin tärkeitä, mistä me yhdessä uskotaan datan ja meidän kokemusten ja sun business niin kuin tarpeiden pohjalta, että mitä meidän pitää tehdä, jotta me päästään niihin haluttuihin tuloksiin. Ja sitten tiimi ja asiakas kimpassa suunnittelee sen, että mikä on se eksakti juttu, mitä me tehdään nyt ja seuraavassa. Ja se oli aika jepa. Se oli siis niin kuin monella tapaa aika jepa. Et toki sitten niin kuin piti antaa siihen se joustavuus, että ihmiset pysty itse nähdä, että jos nähtiin tämmöisenä niin kuin vakiomallisena, miten me oltiin ajateltu, että jonkunnäköinen effortti, mitä vaikka joku long form blogin tekeminen vie, niin me todettiin, että okei, tämä vie paljon enemmän. Me ei tiedetä, tunneta asiaa. Meidän pitää haastatella enemmän, meidän pitää tehdä paljon enemmän taustatutkimusta, niin sitten meillä oli joustot siihen ja pystyttiin tekemään. Mutta se käytännössä muutti tuon meidän agencyn sit niinku läpikotasin, koska me vietiin toisen jälkeen myös Suomeen. Yeah. Ja ei oltu ihan ehkä heti valmiina siihen. Olisi pitänyt mennä niinku sekä KV:ta pidemmälle että sitten vaiheistaa se. Mutta sitten kun on yhtä kärsimätön kuin minä ja riittävän hullu idealisti, että niin kuin mä ajattelen aina, että ihmiset pystyy ja kykenee ja tämä on simppeli kaikille. Niin se varmaan meidän ihmisille olikin, mutta ei kaikille asiakkaille varmasti niin ollut. Ja siinä niin kuin oli omia juttujansa sitten matkan varrella, mutta niin kai se yleensä kaiken muutoksen kanssa on, että sitä pitää vaan niin kuin sit nähdä, että toi on se niin kuin paikka, minne me kuljetaan, meidän tavoite, minne me mennään, ja sitten tässä niin kuin joudutaan lapioimaan aika paljon siinä matkan varrella. Vähän tämmöistä ylämäkeä tasaisemmaksi. Mitä oliko jokaisella asiakkaalla oma strategi vai projektijohtaja, minkälainen persoonallisuus? Joo. Mä oletan kuitenkin, mainitsit tiimin kanssa, että se oli varmaan yksi henkilö. Joo, käytännössä silleen Kela oli, että meillä on tiimi, jotka, tai niin kuin ihmisiä, jotka on tässä asiakkuudessa, ja jonkun verran voidaan sitten ottaa tarvittaisiin niin kuin muualta ja käyttää tarvittaisiin jopa friikkuja. Mutta sille, että meillä on aina strategi. Mutta oli aika in-house-tiimi. Kyllä, in-house-tiimi, jota johtaa strategi, joka vastaa siitä, että me saadaan asiakkaalle ne tulokset, joita ne haluaa. Ja meillä oli, niin kuin, meillä oli siis Advancen alkuaikoina, me oli ihan hölmö. Mehän oltiin tehty, siis me annettiin, mä sanoin sen tulosvastuullisuuden. Me oltiin tulosvastuullinen kumppani. Ja meillähän oli siis, että me ollaan siihen pisteeseen asti tulosvastuullinen, että meidän velotus oli kiinni, meidän niin kuin tulosprosentti. Eli jos me oltiin sovittu, että
sun tavoite on saada sun myyntitiimissä, tarvit niinku 100 kappaletta MQL:ia, jotka oli tietyllä tapaa speksattu, niin jos me saatiin sulla 90, se on 90 pinnaa vaan siitä meidän niinku sovitusta kuukausifiista. Sitten me opittiin aika nopeasti, se oli siis 2014-2015 aikana opittiin, että asiakkaat ei yllättäen valmiina maksaa enemmän, kuin me mennään yli. Aivan, niin. Se, niinku, se niinku, se on huonosti ennakoitavaa. Ja. Ja sitten oli silleen, että niin, että ei me tarvita tuota tuosta. Niin, aivan niin. Me ollaan ihan ok tämän kanssa, että siinä kohtaa, kun olisi pitänyt pistää kättä kukkarolle ja pistääkin 2 kertaa enemmän fyrkkaa, kun mentiin reippaasti yli, niin näytti niin kuin tosi hyvältä. Niin sitten oli silleen, että me uskotaan kyllä, että te olette ihan hyvä. Ja se tietyllä tapaa myös sitten, niin kuin, että silloin mä ymmärsin, että ei tämä kaikki ole niin kuin, tiedätkö, kovista numeroista kiinni. Että siellä on paljon muitakin asioita, mitä jengi arvottaa yllättäen tai vähemmän yllättäen. Kuinka helppoa se on, ollaanko me oikein näköinen, ymmärretäänkö me se heidän niin kuin, tiimi ja se dynamiikka, miten me pystytään sopeutumaan. Paljon merkittävämpiä asioita monesti kuin hinta. Missä vaiheessa rupesi sitten kolkuttelemaan oville ostajaehdokkaat, vai olitteko te proaktiivisia? 2000, ei, missään kohtaa. Mehän olisi, meidän kelahan oli se, että... Tämä on eläkeduuni. Ei eläkeduuni, mutta meidän kela oli se, että jollain aikavälillä me pois operatiivisesta tekemisestä, ja mulla on ollut tämmöinen oma hullu ajatus, että mä haluan siis perustaa firma, joka elää 100 vuotta, vähintään 100 vuotta. Se on se mun niin kuin, ja Advance, kun viettiin nyt 10-vuotissynttäreitä tuossa kevään, niin se oli ihan siis niin kuin supersiistiä, kun näki, kymmenesosa on menty nyt siitä. Mä en ole välttämättä näkemässä nyt sitten niin kuin koko matkaa. Mä sanon, että teknologia niin, aika villiä tänä päivänä. Mutta mulla on niin kuin tämmöinen kela, että mä haluaisin, että niin kuin firma elää 100 vuotta. Mun mielestä siinä on jotain makeeta, että pystyy menemään läpi erilaiset muutokset ja pysymään mukana. Se ei siinä jotain niin kuin tavoittelemisen arvosta. Ja sen takia me ollaan ajateltu, että me ei myydä. Tämä ei ole niin kuin... Ei ole myytäväksi, mutta siis me todettiin, että ne keskustelut, ja tämä on toki niin kuin se mun oma tausta, että mä olin ollut sellaisissa hommissa, missä oltiin käyty yrityskauppakeskusteluja ja oltiin nähty, mitä hyvää niistä voi seuraa myös. Niin me ajattelin, että hei, ne aina kertoo ne keskustelut meille myös siitä markkinasta, ne kertoo jonkun muun näkemyksen meidän bisneksestä ja siitä, että minkä arvoinen se on. Ja niitä kannattaa käydä jo sen takia, että sä opit. Että sä opit itsestäsi todennäköisesti, sä opit toisen näköisiä ajattelutapoja, ja me todettiin, että 2015 tuli ensimmäiset niin kuin ostoyritykset Ruotsista, 2016 oli pari, 2017 oli useampi. Ja me käytiin kaikkien kanssa joku 1-2 keskustelua, ja sitten vaan niin kuin kieltäydyttiin aina kohteliasti ja sanottiin, että mä en usko, että tämä on niin kuin meidän long term juttu, että me mennään. Kumppanien hinta kumpakaan niin, ei ollut sitten. Niin, ja siis sit mikä se 2018 kuvio oli, niin me itse asiassa, tämä on hullu juttu, mutta me oltiin 2018 todettu, että me oltiin sitä KV-toimintaa jo lähdetty tekemään, me oltiin saatu se ihan hyvin vauhtiin. Me oltiin päätetty, että me halutaan ulkopuolinen hallituksen puheenjohtaja. Ja me oltiin päätetty ihminen, kuka me halutaan siihen. Se oli meidän asiakas, siis se oli silloinen asiakas, se oli Manpower Groupin, tämän Suomi ja Baltian maan toimitusjohtaja Iikka Lindroos. Iikka superfiksu jäävä, yksi niin kuin fiksuimmista tyypeistä, mitä mä oon eläessäni tavannut. Ja me oltiin niin kuin Manpowerin kanssa ihan superhieno juttu. Se oli tosi hauskaa, se oli niin kuin tiimi tykkäs, kaikki diikkas. Se oli niin kuin tosi makea kaikki tehdä. Voitti. Kaikki voitti. Ja sitten mä oltiin vaan, että hitto soikoo, että toi jäbä. Et sillä on hullu kokemus ollut niin kuin maailmalla, se on nähnyt kaiken näköistä. Että toi me halutaan. Ja sitten me oltiin Paavon kanssa sovittu, että et nyt tähän keväälle ei pysty, että kaikki aivan täynnä. Me ravattiin Ruotsissa, käytiin tekemään asiakkaita. Jonkun verran siis käytiin ihan oikeasti paikan päällä. Sitten yksi päivä Paavo pistää Slackissa mulle viesti, missä on, että Iikka on lähtenyt pois. Mä oon silleen, että ei vitsi, että nyt meidän on pakko. Että se on johonkin, se on menossa. Nyt alkaa kilpailu hänen ajastaan. Niin. Ennen kuin se aloittaa se ensimmäisen päivän siellä, niin nyt on se niin kuin, ikkuna. Nyt on naulattava. Ja mä soitan Iikalle, pyydän sen lounaalle. Ja sitten mä oon silleen, mä saan sen palaverin 3 viikon päähän. Mä silleen, tää ei ole hyvä. Mä tiesin, että tää ei ole hyvä. Sitten mulla on jossain foorumin kulmalla näen, että Iikka kävelee sieltä vastaan. Sitten mä näen, että
mä sanoisin semmoisen, että vitu vittu. Nähdään sillä semmoisen, tiedätkö, kaulanauha, siellä on joku avainkortti. Mä voi pirkeli, että nyt se on ehtinyt, tiedätkö, jo niin kuin aloittaa, ja se on ihan sata varmasti, niin kuin, että ei mitään chanssiä saada. Ja tota, juteltiin siinä, en kertonut pettymystäni asiaan ja muuta, mutta sitten sanoin, niin kuin, että mulla olisi tämmöinen Kela ollut, että jos olisit lähtenyt, ja sitten se oli vaan silleen, että no, että katsotaan, hän ei nyt tähän väliin sanonut vielä mitään, mutta eiköhän me joku keino löydetä, millä me tämä saadaan tapahtua. Ja tota, mä olin silleen niin kuin varovaisen toiveen, kun mä soitin Paavolle, kerroin, miten hommat meni, ja sitten tota, itse asiassa muutama kuukausi myöhemmin, niin Iikka sitten, mä olin niin, tiedätkö, tohkeissani siitä omasta kuviosta, ja siitä pitää muistaa kysyä se tuohon hommaan, ja sitten kun mä näin kaiken, toi, mä olin ihan pipariksi koko juttu, ja tota, sitten mä ajattelin, että toi Iikamma, että se, on niin kuin, se pitää vaan saada. Ja sitten tota, mä unohdin edes kysyä, että mihinkä se oli. niin. Ja se ei ollut julkista, se ei ollut julkista, se ei näkynyt siinä. Joo, kaukana. Mä mietin, että mä olisin varmaan ollut vähän. Joo, ja sitten, että mä en edes muistanut kysyä sitä. Ja sitten kun se pisti mulle viestiä muutama viikko siitä, että hei, että hän on aloittanut tämmöisessä Bravedo-jutussa, että tämä on niin kuin tällainen niin kuin yritysryhmittymä. Siellä on tällaisia tekkifirmoja, tämmöisiä SaaS-firmoja, tämmöisiä asiantuntijafirmoja. Hän mietti, että te voisitte olla hyvä tuohon. Me oltiin just sitä ennen saatu parilta pörssiyhtiöltä ja sitten yhä KV-toimijalta oltiin saatu tämmöiset niin kuin parin kolmen viikon sisään tämmöiset lähestymiset. Me oltiin sille, hitto soiko, että tästä tulee jännittävä. Pitkä story lyhyeksi, me sen tota, tarkemmin niihin niin kuin yksityiskohtiin, mutta tota, Iikasta tuli hallituksen puheenjohtaja sitä kautta, että me päädyttiin sitten niin kuin Bravedon pääomistukseen. Ja tota, se oli kyllä niin kuin, en olisi eläessäni kuvitellut, että mä aika varma, että se jätkä ties, että se oli varmaan sen, niin kuin, että se oli nähnyt se jo, että näin tämä tulee käymään, että sen takia se vastasi niin, mutta se oli makea. Mutta siinä vaiheessa teillä oli sitten tavallaan toiminta, teillä oli tiimi, tunnusluvut luonnollisesti, joo, me on varmaan miten siinä sieltä päin. No me oltiin tietysti koko ajan oltu kannattavia, me oltiin pistetty koko ajan suoraan kassasta kaikki investoinnit, me oltiin investoitu ihan hulluna. Siis jos katsoo meidän niin kuin todellista semmoista, että jos me oltaisiin haluttu tehdä vaan niin kuin absoluuttisesti maksimaalista voittoa, siis silleen niin kuin pitää kaikki toki, niin, sitä tehnyt. Niin me ei todellakaan tehty. 2/3 kaikista meni koko ajan. Me oltiin niin kuin tosi hyvässä taloudellisessa kunnossa ja asemassa. Ja tota, sen takia me tietysti varmaan oltiinkin niin ihan mielenkiintoinen kohde. Ja tota, kyllä me sitten mietittiin, että onko tässä niin kuin järkeä, mutta sitten me ajateltiin, että se kuvio, joka toi mahdollisti, ja sitten se niin kuin access erilaisia ihmisiä ja osaamisia sen kautta, niin me ajateltiin, että se on niin kuin, että toi pitää kokeilla. Joo. Ja sitten se, että meille jäi vielä itselle omistusta, niin me tiedettiin, että kun tätä pääsee vauhdittamaan, niin todennäköisesti sitten tota, se oma omistuskin, niin se on taas arvokkaampaa, ja sitten mahdollisesti sen niin sitten jossain kohtaa myymällä, niin tekee todennäköisesti vielä enemmän rahaa. Ja näin sitten kävi. No näin sitten kävi. Joo. Se oli ihan jepa. Oliko kuinka pitkä pläni siinä vaiheessa, että nyt jäädään vähäksi aikaa sitten kokeilemaan golf-ammattilaisen uraa? Joo, ei tota ollut siis todellisuudessa, niin mä maltoin siis silleen niin oikeasti olla tekemättä mitään, niin mä hyppäsin, se oli niin kuin kevättä, kun hyppäsin pois, niin sen jälkeen kun golfkelit Suomessa loppui, niin sitten alkoi semmoinen, niin kuin, että mitä siellä nyt tätä maailmassa tapahtuukaan. Et sen ajan mä olin silleen, että ei mä en niin kuin käyttänyt mihinkään, mä poistin kaikki linkkaat, mä poistin joka saakeli ikisen appskin, ihan vaan sen takia, että mä haluan, niin kuin, että mä saan resetoida. Siinä oli painettu niin hulluna duunia, ja sitten toki siihen osui kaikki nämä koronapandemiat ja muut alle, ja ne ei nyt niin kuin kaikki, ketkä on ollut markkinointitoimistoalla tai ylipäätänsä niin kuin bisneksen tietää, että ne ei ollut kaikkein helpoimpia. Meille ne itse asiassa oli sillä lailla, ei ollut helpot, mutta me mentiin läpi ne edelleen niin kuin kannattavilla luvuilla ja kasvulla, mikä on siis ihan absurdia, mutta kun se ei koskettanut siinä niin kuin oikeastaan missään kohtaa, niin SaaS-firmoja. SaaS-firmojen valuaatiot meni samaan aikaan ihan pölhöihin lukemista varten, että siellä on niin kuin tietyt toimialat, niin muutos sitten niin kuin softaan ja SaaSiin ja näin, niin vaikka tiedätkö, ajattelet Zoomit ja kaikki nämä etätapaamiset tai tapahtumateknologiat, muut tämmöiset näihin, nehän nousi niin pilviin, ihan niin kuin naurettavia. Niihin tuli niin paljon ilmaa, että jossain kohtaa se oli selvää, että se tulee alas. Mutta te saitte sitten tavallaan oman siivunne siinä. Me päästiin niin kuin siinä, tiedätkö, kun on semmoinen sanonta, että rising tide lifts all the boats, niin nousu vesi nosti kaikki, ketkä on niin kuin siinä lätäkössä, ja niin se kävi niin kuin meillekin. Ja, tuota,
Mutta joo, en mä sitä jaksanut hirveän kauan. Sitten se oli enemmän sitä, että me pengot, me juteltiin 200 ihmisen kanssa. Me otettiin Paavan kanssa periaat, me otetaan niin kuin kaikki kiinnostavat, kaikki semmoista, mitä me ei ymmärretä, erilaisia toimialoja. Ihan hurluna, 200 ihmistä, ja me käytiin semmoisia, niin kuin toisten kanssa istuttiin 3 tuntia, ja mä tiedinkin, että millä niitä maksaa niin, takaisin. Mutta siis niin kuin ihmiset antoi aikaa, selitti meille, kertoi, antoi niin kuin insightia siihen, että miksi asiat ei ole tapahtunut, vaikka miksi joku siirtymä ei ole tapahtunut, ja sitten toisaalta, että miksi on tapahtunut. Ja tässä vaiheessa tavallaan edes sitä niin kuin vielä... Ei meillä ollut käsitystä siitä, mitä me tehdään. Et me oltiin enemmän, mä sanoisin, että se on niin kuin semmoinen problem exploration, että me oltiin niin kuin tutka auki sille, mikä me käytettiin sen varmaan 1,5 vuotta. Yeah. Koitetaan vaan skannaa mahdollisimman tehokkaasti se, että minkä näköisiä eri ongelmia täällä on, mitkä on ne niin kuin avaintekijät, jotka niitä vie eteenpäin, ja miksi, niin kuin pitäisi löytää se, että miksi just tämä, miksi just nyt. Ja se oli sitten semmoinen, niin kuin, niitä keskusteluja, kun käytiin riittävän paljon, niin sitten se alkoi niin kuin hahmottua meille. Ja se oli jännä, kun se tuli vähän niin kuin semmoisesta näkökulmasta, jossa me ei oltu tehty ihan valtavan paljon aikaisempaa duunia, mutta sitten taas me tunnettiin sitä, se samannäköinen kehityskulku on tapahtunut muualla, ja me ollaan menty tosi syvällä sitä, ja sitten taas meillä oli Snoopy aikana ollut paljon asiakkaita niin kuin siinä kyseisessä skenessä, niin kuin vaikka valmistavan teollisuuden puolella ja tällaisessa näin. Joka jännästi onkin ollut niin kuin aallonharjalla sitten taas tässä. Niin kuin. Ja sitten me oltiin yhtäkkiä, että ei saakeli sentään, että miksi me ei olla nähty tätä. Ja se oli niin kuin, mutta mä sanoin, että se oli se 200 keskustelua, niin mitä me käytiin. Ja siinä on niin kuin haastattelu. Ne ei ollut sellaisia, että se 15 minuuttia niin roikutaan jossain. Puhutaan säästä. Niin. Vaan ihan, meillä oli siis, niin kuin, me oltiin, no Advancella opittiin, kun tehtiin asiakastutkimusta, niin aika sellaisia niin kuin perusteellisia kysymyspatteristoja, joilla pystytään riisumaan niin kuin meidän olettamukset ja sellaiset, että me saadaan niin kuin että me ei johdatella liikaa. Niin, tehtiin omasta mielestämme hyvä runko, ja sitten sen avulla niin kuin perattiin läpi, että minkä näköisiä juttuja sieltä löytyy. Ja mainitsit, että tässä oli sama homma, että nyt sitten yhdessä keskustelusta sitten teillä oli ruvennut olemaan jo käsitystä, että nyt se voisi olla tämä B2B. Me oltiin itse asiassa tehty paperiprotoja. Okei, niin joo. Tämä kuulostaa ihan niin kuin pöntöltä, mutta siis paperiprotoja. Me ollaan niin paperista, että minkä näköiseltä se softa näyttäisi. Sekä niin kuin admin näkymä, se oli sit tavallaan... että myös sitten niin kuin se asiakkaan käyttöliitto, miten vaikka sulla on konfiguroitavia, kohtuullisen monimutkaisia tuotteita tai palveluita, niin mitkä on ne palikat, millä se saadaan tehtyä. Sitten me niin kuin omin pikkukätösin, minä Paavo Ville, niin leikeltiin niitä ja mietittiin. Ja me oltiin niin kuin siinä pisteessä, kun me saatiin käytännössä yhdeltä kahdelta asiakkaalta, niin kuin ensin täältä yhdeltä ja sitten parilta muuta, niin saatiin semmoiset, että tuo vaikuttaa niin kuin kiinnostavalta. Et ja sitten se oli silleen, että miksi te ette tee. Joo. Sitten me oltiin vaan silleen, että no, tämä pitää jotain maksaa siitä. Sitten noin silleen. Silleen tekeminen toimii. Niin, että me oltiin silleen, että tämä on niin mun mielestä David Cancel, joka Driftin perustanut ja aikoinaan myynyt HubSpotille firmansa ja perustanut vaikka mitä ihan niin kuin mieletön yrittäjä, niin David on sanonut sitä, että alkuvaiheessa ei ole mitään väliä, että mitä jengi maksaa, kunhan ne maksaa. Et sit sä tiedät, että ne on tosissaan. Sit ne on valmiit käyttää siihen aikaa. Sit ne on valmiit antaa sulle niinku rehellisen palautteen, kun ne maksaa sen. Ilmaisesta, niin sä et saa ikinä. Ja onko sit ihan 100% samaa mieltä, että ilmaisesti ei aina saa, mutta niinku, me uskottiin, että jos ne on valmiit maksaa, niin kyllä joku idea täytyy olla. Itse asiassa ne ihan peruskomponentit, joita me siinä rakennettiin niiden paperiprotojen perusteella sille ekalle, niin ne on tällä hetkellä vielä niinku kaikkein monimutkaisimmissakin jutuissa, niin messissä, ne niin kuin muodostaa sen koreen. Miltä tällä hetkellä näyttää B2B-kaupankäynnin digitalisoiminen, mikä siinä on tällä hetkellä? Sitten on pari vuotta nyt olette rakentanut, ja ette ole ihan yksin markkinoilla, siellä on tajuttu tätä, ja miltä se tällä hetkellä näyttää hemmetin mielenkiintoiselta. Ensimmäinen on toki niin kuin se, että se iso megatrendi ajasi ihan lähtökohtaisesti aivan kaiken. Että niin kauan kun se on parametrisoitavissa se asia, niin aivan kaikki on menossa verkkoon. Se, että miten se menee, on ollut se kysymys koko ajan. Ja e-commerce-platformit, jotka on ollut markkinassa ennen, niin nehän jos ajatellaan, että minkä näköisiä, otetaan Shopify, WooCommerce, niin mihinkä käyttöön ne on tehty? No niin kuin pieruverkkarien ja aurinkolasien, tämän tyyppiseen, missä on niin kuin tosi vähän muuttujia. Ja tosi yksinkertaisen digitaalisten tuotteiden myös, että tästä joku siis valmennuksen. Kyllä, tosi simppeliä. Ei niin kuin 2 muuttujaa.
Ja sitten se on niin kuin, ajattelet sen, että no mitä P2P-kaupasta meni ensin verkkoon, niin se on se ihan suora P2C-ekvivalentti, eli käytännössä tukkukauppa. Koska niin, se on, myydään saman ruuvin ja mutteriin. Se laitettiin kirjautuminen siihen väliin. Niin, niin. Se oli se niin kuin, mikä oli se ensimmäinen auto. Jengi luuli, että tämä on se nyt, niin kuin, miltä se tulee näyttää. Mutta sehän ei siis tosissaan ole niin, vaan meillä on tosi paljon kaupankäyntiä. Mä otan sulle pari esimerkkiä, mitkä ihan siis niin kuin kaikki tosi erinäköisiä, mutta kaikki yhdistää itse asiassa se sama konfiguroitavuus ja se, että miten halutaan sitten. Tai siinä on kahta eri tapaa. Toinen on niin kuin puhdas itsepalvelu ja toinen on se, että miten me pystytään tuomaan niin kuin digitaalinen itsepalvelu osaksi polkua ja vähentämään myyjän niin kuin tarvittavaa ajan käyttöä ja saadaan niin kuin myyjä tekemään vaan niin kuin ratkaisevasti tärkeitä asioita. Meillä on tosi paljon koneita ja laitteita myyviä firmoja. On siis pyöräkuormaajia, kaivureita, maatalouskone, ihan mitä tahansa tällaisia näin. Ja niihin koneisiin koneita myyviä. Kyllä, niin. Just näin. Ja tämmöisiä firmoja, niitä on siis brändejä ja distribuuttoreita, eli vaikka niin kuin brändi on John Deere, distribuuttori on vaikka Vihuri Suomessa, tai Bobcat ja Vihuri. Niin nämä koneet, niin aika usein siellä on kuitenkin sitten se ihminen, joka haluaa kustomoida sen sellaiseksi, kun hän tarvii. Eli siihen Bobcattiin, kaikki tietää Bobcatin niin kuin suurin piirtein, mutta kun siihen voi pistää vaikka käytännössä mitä tahansa siihen eteenkin. Jos sä tarvit sen yleiskoneeksi, niin sit sä tarvit enemmän niitä vekottimia. Ja sit, tää on aina se juju, kone maksaa jotain ja sitten lisäosat jotain. Ja jotta tämä päivä niin kuin se megatrendin mukaisesti, kun kaikki siirtyy verkkoon, niin me halutaan myös tietää, mitä tämä maksaa. Me odotetaan reaaliajassa, kun me absoluuttista läpinäkyvyyttä kaikkea. No mitäs P2P lähtökohtaisesti on ollut hintatiedon kanssa? Se on silleen, että me ei me nyt tietysti voida mitään hintoja pistää minnekään. Ja me pidetään niin kuin ostajia ihan tyhmänä. Kyllähän ne nyt Juman kautta saa selville se internetistä. Tai jos ei saa, niin ei. Niin sä menet katsoa Alibabasta, niin siellä on Juman kautta sataman osturista lähtien. Niin. Kaikki myydään netissä ja siellä on pennilleen hinta. Niin. Ja se on niin kuin, toi menee vielä kovempaa tuo maailmaa toi muutos. Mutta me todettiin, että no hei, meidän pitää tehdä siihen työväline, jolla pystytään sillä, että se firma saa itse kontrolloida, miten se sen hintatiedon antaa. Eli annanko mä niin kuin exaktin hinnan, annanko mä siitä hinta-arvion tai hinta-rangein, ja sitten, että sä pystyt kontrolloimaan sitä bufferia, mitä sä jätät sinne. Mutta silleen, että se ostaja saa, että kun mä teen sen, että mä rakennan sen koneen sellaisen, että kun mä haluan, mä näen sen siinä, minkälainen siitä tulee. Ja sitten mä saan sen kaikkein kriittisimmän, että mitä tämä maksaa. Ja nyt me ymmärretään, että kun niihin tulee aika usein, kukaan ei osta 60 tonnin kaivuria niin kassasta. Ne on aina jollain rahoituksen lähtökohtaisesti. Niin ne on niitä asioita, joita sitten neuvotellaan ja katsotaan ja sitten niiden, tiedätkö, että minkä näköinen lavetti tarvitaan, että se kuljetetaan tästä Kuopioon tai tuleeko se hakemaan. Ja ne on niin kuin neuvoteltavia asioita ja tämän tyyppisiä. Niin me on niin kuin työväline, jolla tuota itsepalveluostamista voidaan tehdä pidemmälle ilman, että tarvii olla niin kuin jonkun esitteen varastamista, mikä on niin kryptisiä, että sä et tiedä, mikä menee minkäkin kanssa. Ja sitten sä oot niin kuin pakotettuna ottamaan myyjää yhteyttä. Ja sitten kysytään myyjältä niin triviaaleja asioita, jotka niin kuin sä olisit voinut itse tehdä. Ja silloin sä itse haluat. Eli se on niin kuin ostokokemuksena ihan merkittävästi parempi. Kaikki tietää tämän. Tämä on kuluttajapuolet. Me ostetaan kaikki lähtökohtaisesti verkosta. Vältellään sitä myyjää mahdollisimman pitkään. Kyllä. Ja sitten me halutaan se, että sä pystyt ottaa sen myyjän siinä kohtaa, kun se oikeasti tuottaa sulle arvoa. Se on sun päätös. Jos se on sen firman kannalta niin kuin, se on niin kuin ratkaisevan tärkeää, niin sä voit itse päättää, missä kohtaa, kuinka paljon. Eli sä voit myös tehdä silleen, että sä saat hinnan vain sitä vasten, että sieltä siitä tarjouspyyntö. Sä pystyt rakentamaan sen, mutta sä et sä hintaa. Eli me pystytään antaa sulle vaihtoehdoksi, sä voit ostaa sen suoraan, saada hintatiedon pelkästään, siitä jää liidi, tai sä voit tehdä tarjouspyynnön sen kanssa. Meillä on niin kuin tuon moottorin ympäri, me voidaan tehdä kaikki tämä, ja se pystytään tekemään, out of the box, se pystytään tekemään ilmaisella versiolla, joka on nyt sitten jo semmoinen, että se vie niin kuin aika lailla sen, että ei ole mitään syytä, miksi et sä tekisi näin. No sitten jos sä ajattelet tuommoinen kone, Bobcat, mikä ikinä onkaan, lisävarusteiden myynti, se on niin kuin perusverkkokauppatyyppistä. Se onnistuu tuolla kuviolla. Tietysti se on se, niin kuin oli meidän ensimmäinen juttu, mikä me tehtiin, että se on niin kuin täysin, tiedätkö, hanskattavissa. Sen jälkeen siihen kaikki ajassa aikaulottuvuudessa tapahtuvat palvelut, esimerkiksi huollot. Sä voit tehdä sillä, että kun se lyödään huollon kalenteriin kiinni, niin asiakas pystyy omasta kännykästä buukkaamaan hänelle sopivan ajan. Ja se menee suoraan asiakkaan järjestelmiin. Ja sitten vielä neljäs keissi on, että me pystytään vuokraamaan.
Ja onhan siinä nyt jonkunnäköinen työ, mä myönnän, sen takia tämä on ollut niin kuin 2 years in the making. Mutta me tiedetään, että toi osuu niin kuin nenäpäähän noille. Ja sitten taas yksikään, jos ajatellaan CPQ-softia, niin ne tekee sen konfiguroinnin. Ja sitten ajatellaan e-commerce-juttu, ne hoitaa sen niin kuin transaktion, mutta sitten yksikään ei hoida sitä, mikä on se asiakkaan todellinen niin kuin arvoketju, minkä ne haluaa. Niiden job to be done, ne 4 use caseä. Ja toi on se, mihinkä me ollaan niin kuin napattu kiinni. Ja on se sitten kone tai palvelu, niin kaikki onnistuu. Meillä on vaikka työterveyspuolelta löytyy asiakkaita. Niin tässä on loistava esimerkki siitä, ne siis myy PK-sektorille, missä tehdään oikeaa työtä, tehdään hanskat kädessä työtä, niin kuin he on hienosti sanonut. Niin pidämme maamme elossa. Kyllä, niin tällaisille firmoille, mitkä on siis pieniä firmoja, vähän duunareita ja näin, niin ei siellä siis keskellä päivää kukaan juttele minkään myyjän kanssa, siellä ollaan niin kuin lapiohommissa. Ja ne on iltoja ja mitä enemmän määrin viikonloppuja, milloin tapahtuu. Ja yleensä niin kuin Sanna, heidän markkinointijohtaja, oli meidän tapahtumassa puhumassa, niin hän käytti aika sellaista, niin kuin sanoi, että kun tulee lasku, ja sä näet, että mitä hittoa, nimi muutettu, vaikka Pörjäinen on lähettänyt työterveydestä laskuja, ja sä katsoi, mistä mä oon vittu maksanut. Näin helvettiä mä niin kuin ostan tämmöistä, se, että mikä on edullisempi, kilpailukykyinen, tiedätkö, työterveyshuolto. Niin sen pitää pystyä ostaa se siitä. Niinpä. Että ne tapahtuu näin pienestä, ja siinä ei saa olla mitään kitkaa. Hintatiedon niin kuin piilottaminen, myyjän kanssa jutteleminen, tämä on kaikki täysin turhaa kitkaa. Ne ihmiset ostaa sen kautta, että jos se on helppoa, se on fiksua, se on läpinäkyvää, ne on hyvin, niin kuin, okei, ne on hemmetin hienosti myös paketoinut ne. Mutta nyt se on mahdollista. Ne pystyy laskemaan itse hinnan, siellä on ne tietyt muuttujat, mitkä vaikuttaa asioihin. Ne saa sen siitä, pystyy tekemään tilauksen. Ja nyt ne on käytännössä silleen, että aikaisempi oli myyntitiimi, nyt on pelkkä verkkokanava. Ja se on niin kuin yksi tommoinen toinen esimerkki. Sitten meillä on niin kuin jalkapallohalleja, Norjaa myyviä firmoja, mikä siis asiakkaat konfiguroi itse. Meillä on tämmöinen projekti, että me tiedetään, että me halutaan tänne niin kuin tommoinen foodishalli rakentaa. Niin sä pystyt rakentamaan, katsoa tämän verran sivut, ne on aika moduulisia, niin minkä näköinen siitä tulee. Se ei lähetä sulle niin kuin kädikuvia siitä, koska ne on moduulisia valmiita juttuja, jotka tulee tietyn näköiselle alustalle. Ne saa sitä vasten sen niin kuin projektisuunnitelmaan, niin sen hinta-arvion, nämä saa liidin ja kova juttu. Pitääkö maksujärjestelmiä, tai tuleeko maksujärjestelmät muokkautumaan tähän uuteen ostamisen tapaan, vai onko meillä kaikilla kohta vain pelkät luottokortit? No siis tämä luottokorttiharha on semmoinen, missä me eletään niin kuin tämän kuluttajan näkökulman kautta. Ja toki, niin kuin, jos sä kysyt jenkkiläisiä, Amerikka on niin kuin maa, joka elää siis velasta. Se on niin kuin velalla toimii. Luottokortilla maksetaan luottokorttia ja näin edespäin. Jos sä kysyt niiltä, niin se on aivan erinäköinen se vastaus, kun sä tuut sitten tänne niin kuin Pohjolaan, missä kaikki toimii, tiedätkö, pankkiin. Meillä on niin kuin taloushallintojärjestelmät kytketty pankkeihin, kaikki on... Laskut niin kuin maksetaan eräpäivinä. Ja siis ihan super niin kuin smoothisti toimii. Mä väitän, että toi ei tule olemaan ihan heti standardoitu, koska siihen on, se on niin, niin kulttuurillisesti erilaisia juttuja. Ja, no okei, HubSpot on tuonut vaikka esimerkiksi niitä omia payments-juttuja, mutta nekin on kaikki käytännössä niin kuin Stripein infran päälle rakennettuja juttuja. Mä luulen, että esimerkiksi tuossa kaupassa, missä me tehdään vaikka no, isommat koneet ja muut, niin ne on niin kuin rahoitusjuttuja. Ja ne kuka tuo siinä, se onhan tuolla Balancen kaltaisia firmoja, tuolla on vaikka mitkä tarjoaa fiksuja ratkaisuja jo nyt sinne, mutta ne ei skaalaa vielä tuonne niin kuin oikeasti arvokkaamman tai kalliimman pään ratkaisuihin. Mutta sitten kun katsotaan, että miten ne menee tuohon, kun myydään niitä lisätarvikkeita ja muita, niin tosi hyvin löytyviä juttuja. Ja tämän tyyppiset on mun mielestä, niin kuin, sinne tulee varmasti uusia toimijoita, ja se tulee se kenttä muuttumaan. Niin näin mä kuvittelisin kanssa, että onhan siellä taas kuluttajapuolella, että niin kuin valitsen näistä 3 rahoituskumppania, ja sä voit siinä saman tien kilpailuttaa ne reaaliajassa ja saada leading-hinnat. Ja... Että se, missä se sitten tulee, mikä on se, niin kuin sen se toinen puoli, niin vaikka koneiden ja laitteiden puolella, niin kyllä se aika usein pistetään vaihdossa jotain kaivuria ja näin, että et mitä ne sitten on ja muuta. Mutta no prosessit, mä sanoin Teslan prosessi, miten Teslaa ostetaan, niin kuin miten Tesla myy verkossa, niin nehän yhdistää ihmistä sinne tarvittaviin kohtiin aika fiksusti, tekee asiat mahdolliseksi. Mä väitän, että niissä ollaan niin kuin aika liki siinä, mikä on niin kuin tosi moneen kohtaan aika hyvin replikoitavissa B2B-puolella. Ja ne on niin kuin
tosi kitkattomia. Joo. Autokauppa mulle tuli kans itselleni mieleen, että muistan joskus konfiguroineeni autoa, mihin ei joo. varmaan ole ikinä varaa, mutta se oli ihan smoothi, että sitten se pyöri, siinä värit vaihtui ja kyllä. hommat toimi. Kyllä. Mitä mitkä tulee olemaan nyt teille seuraavan 12-24 kuukauden fokusalueet? Nyt ollaan tuohon neutraali. Joo, kassavirtaneutraalius on tietysti niin kuin, se on ollut meillä semmoinen, että me halutaan, tai me, niin kuin, tosi monen P2P SaaS-startupin semmoinen niin kuin lähtökohtainen pelikirja ennen tätä Ukrainan sotaa, niin oli käytännössä se, että pistä firma pystyy nostamaan mahdollisimman paljon rahaa, mieti mitä teet sen jälkeen. Ja me ollaan taas, me ajateltiin, että kun me nähtiin tämä tapahtuma, me itse asiassa, siitä kun me perustettiin firma, niin se ei kestänyt kuin muutama viikko, niin syttyi sota. Ja jos oltaisiin tiedetty, niin ehkä ei oltaisi ihan sitä vasten niin kuin vielä startattu. Mutta se ei niin kuin ajoituksellisesti osunut ihan lankulle. Mutta meille oli alusta asti selvää, että ensin pitää pystyä löytämään se ongelma ja katsoa sen, minkä näköiset firmat oppii sitä riittävästi. Tehdä niin kuin tosi, tosi pieni tuotteen osa, joka toimittaa sen ja sen jälkeen niin kuin myydä sitä siis itse, me founderit, ihan siis niin kuin rehellisellä outbound-myynnillä. Ja silleen, että toki me tiedetään, että jonkun verran tulee inboundia jo siitä, että kun tekee ja tuntee ja jengi näkee ja sitten meidän ilmaisissa versioissa, niin siellä on vähän pädkeä siellä täällä ja sieltä tulee väkeä. Mutta se, että me päästään kiinni, me tiedetään, että me pystytään ratkoa se ongelma ja me nähdään, että mitä muita siellä on, että me pystytään arvioimaan, että mikä on niin kuin tolkullinen setup tähän alkuun. Sitten seuraava steppi on tietysti se, että me löydetään tuote roadmap riittävän selkeästi, tiedetään, mitä meidän pitää tehdä, se kokonaisuus, se on ihan ok. Niin toi Featuren meri on varmaan niin kuin se on ihan valtava, ja sitten siellä on tietysti niin kuin jos mennään CPQ-näkökulmaan ja yritettäisiin tehdä sitä, niin siellä on miljoona toimia, ne on vähän kaikki erinäköisiä. Mutta ne tulee itse asiassa, ne optimoi, tosi moni niistä on tehty sitä varten, että ne optimoi tuotannon prosessia, eli me saadaan niin kuin pommilistat, bill of materials-listat, ne menee. Se on niin kuin enemmän sitä, että me saadaan se tuotantoprosessi menee smoothisti. Me saadaan tuo tuotantoon siirto menee, kun meillä on aika monessa sitten sillä, että no ei sen sitä aleta sitä kaivinkonetta siinä kasaamaan, että se on, kun ne tulee tänne, ne varustellaan. Me ollaan enemmän se niin kuin myynti ja sen prosessin hanskaamiseen. Onko tämä vielä oikea termi, että niin kuin yhteys ERPiin tavallaan on oltava sitten se, niin, mikä siinä? Niin, toisessa se on silleen, että se on niin kuin täysin must ja meilläkin osittain se riippuu sitten, että mitä, että jos me tehdään vaikka niihin varaosiin tai huollon järjestelmiin tai muihin tämän tyyppisiin, niin toki. Mutta se, että se on mahdollista ja sä voit lähteä kulkemaan sitä tietä siitä, kun se on sulle oikein. Kaikilla se ei ole. Niin kun niillä on eri maturiteettitasoja ja me halutaan, että jokainen pystyy nappaa siitä kiinni, mikä se on niin oikein. Ja nyt sitten se kolmas asia, mitä me ollaan yritetty nyt saada niin kun naulattua, niin on se, että meillä on toistettava tapa hankkia asiakkaita. Ja, niin kun toistettavuus on skaalautuvuuden edellytys. Jos se ei ole toistettava, se ei voi olla skaalautuva. Eli on ihan turha pistää siihen niin kun tietyllä tapaa tähän meidän funneliin yhtään enempää ylös rahaa, jos me ei tiedetä, että minkä näköisellä setupilla se tulee sieltä. Ja sen takia me ollaan nyt sitä tehty. Me aloitettiin tammikuussa niin kuin oikeasti myyminen. Tämä kuulostaa niin kuin hullulta, mutta siis aloitettiin oikea myyminen vasta tammikuussa. Siinä asti se on ollut enemmän tai vähemmän pilotointi. Ja siitä on niin kuin tosi hyvät, positiiviset tulokset so far. Ja seuraavan 12 kuukauden aikana niin nostettaneet todennäköisesti nyt sitten ensimmäinen niin kuin isompi oikea rahoituskierros. Et toki meillä on niin kuin muutamia avainsijoittajia ollut tässä mukana niin kuin jo alusta asti. Ja ollaan oltu niin kuin tosi sniiduja siinä, että miten käytetään rahaa. No. Siis niin kuin tosi sniiduja. No. Ja se on vähän ollut sellainen niin kuin ylpeyden aihe. Ja meillä on toimisto Malmilla edelleen. Ja toki meillä on siis sillä lailla käytetään siihen, minkä tarvii, mutta niin kuin ollaan nähty, että se on se järkevä, mikä tässä näet. Me halutaan, että me saadaan toi tehtyä niin kuin kaikin puolin ok. Sitten kun me tiedetään, että me ollaan riittävässä pisteessä, niin sen jälkeen vasta aletaan käyttää rahaa enemmän. No, en malta odottaa, että tulee hetkuun viikon tärpit. Joo, katsotaan, mitä sieltä tulee. Se on mielenkiintoista. No. Miten tänä päivänä hetkuun ympärillä? Golfi on iso osa, onko musiikki ja koripallo? No hitto, kun ei
Koripallo loppui sitten aikoinaan siihen, että polvi meni niin sököksi, että joutui niin kuin kilpaurheilemisen käytännössä joutui lopettaa siihen. Ja se oli aikoinaan se, minkä takia mä päädyin sitten varmaan niin kuin musiikkikin tekemään, koska oli yhtäkkiä niin kuin aikaa. Mutta tota, ja siis just sanoin, että golfia en ole ehtinyt pelaa, niin kuin, en muista koskaan pelannut näin vähän, mikä on siis tietysti pääosin työstä johtuvaa, mutta tota, mä oon löytänyt tota itseni, just lasken viime viikolla, niin 19 tuntia Skidin fudisjutuista. Okei. Okay. Tota, toki pitkiä turnauspäiviä ja näin. Mutta elää tota, siellä, omia menetettyjä unelmia niin, nyt. Niin, siellä tota, mutta nyt tää on niinku hyvä, että kun poika ei ole samassa ryhmässä, että et, tota, okay. Mennään treeneihin samaan aikaan, mutta hän on eri kilparyhmässä ja muuta toinen ryhmä. Niin tota, siellä sitten valmennan tota, nuoria kundeja ja se on ihan siis niinku uskomattoman siistiä nähdä nuoria kundeja, jotka on niinku halu oppia ja menee tietää törkeät vauhtia eteenpäin, kehittyy ihan siis niinku silmissä ja sit esimerkiksi niinku pakko hehkuttaa tietysti nyt tällä eilen, kun käytiin hakemassa meidän toisella joukkueella turnauksen ykköspokaali sieltä ja sitten toisella me voitettiin sitten pronssia. Ne olihan se eilen niinku, eihän siis mikään niinku asia maailmassa pysty olemaan niinku niin siistiä, kun sä näet, että kun jengi on tehnyt ihan hulluna duunia jonkun eteen ja mennyt sitten. Mekin kun pronssipeliin jouduttiin ja ei päästy finaaliin, niin jätkät joutui kasaamaan parin tunnin aikana itteensä ja ne kävi juttelemaan ja näki, että tosi monella oli tippalin. Siis se oli sellaista, että se itsensä kasaamista. Ja sit sä näet, että kaikki pääsee niin kuin hullulla raivolla eteenpäin ja kaikki on niin kuin hyvällä fokuksella. Niin mä oon jotenkin löytänyt itselleni ton niin kuin fudiksen kautta. Toki mä käyn itse nyt myös pelailemaan, mutta se on niin kuin semmoinen, että nyt tulee niinku ihan, siis niinku fudista tulee ihan riittämiin. Yeah. Ja se on hienoa, kun se on elämää suurempaa tosiaan. Se itsekin muistaa ne vuodet pienestä Kouvolan vierestä Valkealan kylästä ja siellä oli pien halli täynnä. Ja se kupla on niin pieni, ja se oli elämää. Sitten tässä vaiheessa tulee menestystäkin, niin sitten on vähän, että tuolla on sotia, pandemioita, kuka mä taas oon juhlimaan. Ja se perspektiivi vähän pakosti, vaikka onkin edelleen itsekäs elää, mutta se perspektiivi sieltä vähän tulee silti. Mutta se on makea. Mulla on itse kohta 5-vuotias tytär, ja se rupeaa nyt vähän voimistelusta innostumaan. Katsotaan, mulla on vielä, mä oon toiseksi vetänyt, mun faija oli meidän joukkojen johtaja, mulla on nyt toiseksi, että mä en ikinä, että mä oon siellä kaukana katson. Joo, sanoin, näinhän se on. Niin. Näinhän se oli mulla ensimmäiset 5 vuotta kuuden harrastuksesta, niin kuskasin, kannustin ja maksoin. Nopeasti niin, pois. Mikä on se, mitä tota odotetaan. Ja sitten tota, yksi kerta huomasin vaan, että on yhtäkkiä mukana ja sitten huomasin, että on 3 kertaa viikossa mukana. Näin se menee. En tule yllättyä. Näin se menee. Sanoit, että olet kova lukemaan. Miten sä tällä hetkellä luet, mikä on menossa? Mähän on ollut siis niinku pelkkää bisneskirjallisuutta ja sit varsinkin niinku elämänkertoja. Ne on sellaisia, jotka on niinku bisnesihmisten elämänkertoja vielä. No, bisnesihmisten ja sitten kyllähän mä niinku Arnold Schwarzeneggerin ja sitten tuot löytyy tennislegendoja ja kaikennäköisiä, että sä puhutaan Michael Jordan, Tiger Woods. Kaikki semmoisia, mitkä on ollut niinku vaikka tosi dominoivia tai muuttanut omaa alaa. Kaikki, jotka on mennyt ehkä joskus jopa vastavirtaa tai muuta, niin tykkään lukea ihan hulluna ja sieltä on niin kuin miljardisti kirjoja. Mä itse asiassa katoin, ei näy tuossa kamerassa, mutta tota, sieltä löytyy ehkä historian kovin kirja, eli Phil Knightin Shoe Dog, on, siis Nike ihan, Story, joka se on siis semmoinen. Mä muistan, missä mä eksaktisti, mulla on kanssa niin kuin ihan fyysisenä kirjana toi. Mä oon ollut Abu Dhabissa rannalla, mä luen sitä, ja en spoilaa enempää siitä, mutta kohta, missä se kertoo, kun oma poika menehtyy, mä muistan, kun mä itkin, kun pikku vauva siinä kohtaa. Mä aivan rikki siitä. Siis ihan älyttömän hyvä kirja. Ja toisessa kohdissa sä naurat, kun pikku vauva. Se on niin kuin vielä siis, uskomaton. Kun mä sanoin siitä, että tää on ihan älytön maraton. Niin. Niin toi on mun mielestä niin kuin täynnä kirja siellä. Mut mä olin siis tosi pitkässä, että mä en pystynyt niin kuin mitään muuta. Kuin se kaiken täytyy olla bisneskirja. Mut nyt mä oon niin kuin löytänyt itseni kans. Jalkapallovalmennuskirjoissa. Totta. En voi valehdella, olen joo, ja siis niinku, sitten kun mä oon niinku sellainen snadisti addiktoitunut luonne, niin sitten kun mennään johonkin syvälle, niin sitten mennään syvälle. Sitten niinku luetaan kaikki. Mutta tota, nyt mä oon koettanut vähän kaiken maailman niinku kaunon kirjallisuutta ja tällaista. Ja sitten jossain kohtaa tuossa tota, tein sen virhe, mä kuuntelin jonkun tämmöisen. Sitten tietysti musta tuntuu, että ne on kaikki ikäpolvet aina jossain kohtaa kuuntelee tai lukee
näitä suomalaisia sissitarinoita. Ja yhtäkkiä mä oon silleen, mä katsoin BookBeatin luetut tai kuunnellut, niin näyttää, että sä oot painanut 100 kirjaa sieltä. Okay. Ne alkaa toistaa jo itseään. Tietää niin kuin aika hyvin, että mitä siellä todennäköisesti on käynyt. Mutta joo, siis kulutan ihan poskettomia määriä. Sen yksinkertaisen syyn takia, että sitten jos mä saan jonkun niin kuin pienen hetken, että on jotain muuta, niin mä tarvin sitten sellaista, että mä voin kuunnella. Kuunteleminen on ollut niin kuin tosi hyvä. Okay, sama. Et se on se niin kuin lukemiseen keskittyminen on jotenkin niin kuin tässä maailman hetkessä. Ja sitten kun omat skidit on ton ikäisiä, mitä on, niin se on niin kuin ihan raskasta. Et mieluummin mä sitten, en tiedä, onko muita kohtalon tovereita, mutta mieluummin mä sitten, tiedätkö, ennen nukahtamista niin kuuntelen ja sitten nukahdan. Kirja menee 2 tuntia eteenpäin. Sitten seuraavana päivänä aamulla tai autossa tai mitä tahansa matkalla, niin sitten kelailee nöyrästi takaisin siihen kohtaan. Ehkä muistan ja tämän. Sitten 45 minuuttia meneekin silleen, että kyllä mä tänne olen kuullut. Ja kirja etenee sillä lailla verkkoisesti, mutta se etenee. Ne. Se on ihan ok. Kun mä en ota enää stressiä siitä. Kuulostaa hyvältä. Iso suuri kiitos. Tämä oli ihan mahtavaa. Kiitos. Mä huomasin jossain vaiheessa, että mä unohdin nuo kamerat ihan kokonaan. Mä itse vaan itsekään markkinointitoimiston kehityskohteita. Tuli paljon ideoita, että mä joudun kyllä tämän jälkeen hyppää tuohon tekemään vähän muistiinpanoja ja ajatuksia. Se on kiva. Kiitos ihan hirveästi, että pääsit käymään. Mahtavaa. Onko mitään loppusanoja maailmalle? Ei varmaan mitään sen ihmeellisempää. Headcube.io löytyy aina kaikennäköistä jännittävää. Ja sitten tietysti niin linkkarissa saa pyytää kontaktiksi. Ja laitetaan tuohon. Tykkään tämän tyyppisistä keskustelusta, nämä on hauskoja. Show notes, sieltä löytyy. Yes. Kiitos, moro.